Menoauto Imatra myy ja huoltaa uudet Fiatit, Kiat ja Mitsubisit ja valikoimissa myös huippuhyvät vaihdokit. Menoauto Lappeenranta, uudet Fiatit ja lisää huippuhyviä vaihdokkeja. Vaihtoautot ovat menoturvatarkastettuja ja niin uudet kuin käytetyt mahdollista hankkia vaivattomasti menodiilillä. Imatra myös huoltaa merkistä riippumatta. Menoauto Imatralla ja Lappeenrannassa menoauto.fi. On uusi viikko ja uuden jäähyboksin aika. Tämän viikon jakson vieras ei varmasti esittelyä kaipaa. Hän on salipäni kaikkien aikojen lajilegenda, nelinkertainen maailmanmestari, nelinkertainen Ruotsin mestari, Ruotsin Superliigan kaikkien aikojen pistemies, 11 MM-kisat pelaajana, Suomen maajoukkueen paras pistemies ja eniten otteluita pelannut pelaaja. Tervetuloa suoraan Ruotsista, Mika Kohonen, lähetykseen. Moro moro, kiitos. Tänään puhutaan siis salibändistä jälleen kerran ja tietysti Mikalla on hyvin kattava kokemus ja näkemys huippusalibändistä 3 eri vai jopa 4 eri vuosikymmeneltä, mitä kaikkea Mikan pitkään uraan ja sen huippuhetkiin kuuluukaan ja kuunnellaan kaikennäköisiä tarinoita sen matkan varrelta. Kysytään alkuun, että elämme tietysti mielenkiintoisia aikoja. Pandemia on ravistellut maailmaa tässä parisen vuotta, niin mitkä siellä on tunnelmat ja kuulumiset siellä Ruotsin maalla tällä hetkellä? No joo, tosiaan pari vuotta tässä on koko maailma varmaan ollut samassa tilanteessa ja monet alat vähän pulassa. Meilläkin nyt Tuvretan kanssa, kun on valmentajana siellä, niin vähän päivä kerrallaan, että ketä on terveenä ja miten eletään ja onko karanteenia vai ei. Ja nyt täällä on maassa vähän säännöt muuttunut, että monella alkaa olla jo 3 piikkiä ja hirveästi karanteenia ei ole, että tämä on niin kuin, vähän niin kuin olisi tämmöinen hengitystieinfektio vaan. Mutta oli eilen reeneissä, meillä oli 13 äijää, muutama loukki ja muutamakin pene ja huomenna pitäisi pelata. Teillä on, jos katsotaan tuossa sarjataulukko, niin taitaa olla tällä hetkellä 4. sarjassa. Joo. Onko se minkä verran ollut ottelusiirtoja tällä kaudella? Onko niitä joutu siirtämään? Aika paljon tässä. Meillä on vaan, olisiko meille siirtynyt vaan yksi. Me ollaan yritetty silleen, että vaikka onkin äijä pois, niin, jos siinä on mitään järkeä, niin koittaa pelata pelit, että ne ei sitten kerry sinne loppukauteen. Ja totta kai pelaajien ihmisten terveyseillä. Nyt tässä vielä ennen kuin tuli ne uudet säännöt, niin aina kun tuli joku positiivinen tartunta, niin karanteeniin siksi ajaksi ennen kuin tulee PCR-testi tulos sitten kaikilta. Ja semmoisia pikatestejä on hallilla, että niitä on sitten koko ajan käytössä. Mutta niin kuin puhuttiin, niin erikoistajat on ollut jo pitemmän tovi. Ja kyllä mä näen, että tässä on kuitenkin hyvä, että pelataan. Ja vaikka vähän ei aina olisikaan niin kuin paras osteri paperilla kentällä, niin tässä niin kuin toisessa kaudella, kun ei pelattu playereita ollenkaan. Ja Ruotsin liitto arvosti pokkaa ja niin paljon, että jakoi ne mitalit ilman pelaamatta. Niin, ihan hyvä vaan, että pelaillaan. Kyllä. No hei, palataan tuossa myöhemmässä vaiheessa sitten tähän apuvalmentajan rooliisi Sturvey tässä, mutta lähdetään sinne urasi alkuvaiheelle, tai ennen kuin se oikeastaan ura alkoi. Mennään ihan niin kuin Vaajakosken pihapeleihin. Siellä oli käsittääkseni melkoisen kova sulatusuuni, missä tonko tasoisia pelimiehiä kehittyy, niin teillä oli tietysti sinä ja velisi Mikko. Vaajakoski, minkälainen kasvuympäristö ja minkälaiset pihapelit teillä oli siellä ihan niin kuin 80-luvulla? No kasvuympäristönä aivan mahtava, jos puhutaan sitten vielä tähän niin kuin urheiluun, niin urheilulla on pitkät perinteet pien kylän Jyväskylän maalaiskunnassa ja kaikissa perheissä ollaan urheiltu jotain, on se sitten jalkapalloa, jääkiekkoa tai nyrkkeilyä tai painia tai
yleisurheilu tai ihan mitä vaan voimistelua, niin kyllä mä muistan meidän ajoilta just niin, me asuttiin Tölskessä siellä Vaikostilla, niin Tölskessä oli omat pelit ja Kivilammella ja Kaunisjärvessä omat ja Savonmäessä ja Haapaniemessä sitten omat, että joka alueella oli vähän omat pelit ja silloin tällöin äijät kävi vieraille pelailemassa muiden peleille ja aina oli se ikuinen kädenvääntö, että puheissa, että millä asualueella on ne kovimmat pelit. Mä luulen, että jokaisella oli se eri vastaus ja kaikki oli sitä mieltä, että kovimmat pelit oli aina siellä, missä asuu. Mut kyllä se, niinku, se niinku meidän perheen kohdalta, isä ja äiti ja sukkuu ja sun muuta, niin paljon urheilijoita sinne suvusta ja kannustettiin niinku liikkumaan ja pelaamaan ja kunnioittamaan peliä ja sitten muita pelaajia, mutta ei kitketty pois sitä kilpailua kyllä. Ja sitä se oli meillekin. Että pihapelit oli leikkiä, mutta kyllä se oli kova kilpailu. Ja jälkikäteen meni ihan varmaan, mutta luulen, että on saanut vähän, saattanut olla minäkin vähän jo niin kuin ilkeä silloin tällöin. Esimerkiksi Mikko, kun 2 vuotta nuorempi, ja DJ Veppy oli aina Tölskän peleissä mukana, mikä pyörittää levyjä ja happoja peleissä vieläkin, niin oli vuoden nuorempi esimerkiksi, niin älttämättä aina ei niin korrektisti ole käyttäydytty, mutta toisaalta ei ne nuoremmatkaan varmaan ihan silleen. Aika useasti pelit loppu siihen, että joku vaan lähti, suuttu tai tuli tappelu ja lähti sitten kotiin. Niinpä. Seuraavana päivänä uudestaan. Niin ja seuraavan päivä siis nukuttu yö yli ja se oli kokonaan unohdettu se tappelu. Ei jäänyt mitään kyllä kauneja. Koska ei. Se on siinä mielessä, itsekin muistan. Kerro vaan. Niin meillä, mutta mä muistan senkin, että siihen aikaan kun kännykkää ei ollut, että kotilankapuhelimet, niin ei me Mikon kanssa menty isältä kysyä, että nyt koulu on loppu ja tässä on aikaa tai treenien jälkeen, että pitäisi soitella porukkaa sinne. Ei kyllä meidän isä ainakin sanoi, että ei tältä mihinkään soitella, että se kun juoksee, että koputtelee oveen vaan ja sitten äijät kasaan ja peleillä. Niinpä. Sä pelasit nuorena niin jääkiekkoa kuin jalkapalloa. Kerro niistä. Joo. Isä oli jääkiekko- ja jalkapallon maalivahti. Tuli seurattua siinä ja vähän kiersin mukanakin sitten viimeisinä vuosina ja ikämiespeleissä. Se oli niin kuin luonnollinen homma itselle. Mä luulen, että semmoinen mä oon ja oon aina halunnut olla. Se vei niin kuin mukana. Mä taisin olla 3 tai 4 vuotias, kun mä aloitin jääkiekon jalkapallon. Sitä mentiin. Mä pelasin Vaajakoskella 12-vuotias asti pelikaaneissa kiekkoa ja sitten vapaassa jalkapalloa. Ja sitten siitä Jyväskylään Jypiin molemmissa HT:seen jääkiekossa ja Jypsetä seiskaan jalkapallossa. Iso rakkaus. En mä pienenä unelmoinut siitä, että musta tulisi salibändin ammattilainen. Kun mä en tiennyt, mikä salibändi silloin on. Mä unelmoin, että voittaa Stanley Cupin tai MM-kultaa jalkapallosta tai jääkiekossa ja tuommoista asioista. Mutta elämällä on joskus sellaisia käännekohtia ja sattumia, mitä ei voi oikein, ei pysty ennakoimaan ja sit asiat johtaa toiseen. Ja sitten yhtäkkiä sinä ja minä jutellaan täällä mukavia. Niinpä. Mutta Mikko kanssa, kun tuossa eilen juteltiin pitkä puhelu, niin se sanoi sitä, että siis käytännössä silloin jununna, niin hän luonnehti sinua niin sanotusti jääkiekossa siis junnun tähdeksi. Eli se sanoi, että se oli aivan ylivoimainen niissä junnupeleissä. Pitääkö paikkansa? Joo, mä luulen, että jalkapallossa ja jääkiekossa oli varmaan jollakin tapaa lahjakas. Ehkä mulla niinku asioihin vaikutti se, että mä en missään nimessä halunnut valita lajia.
Ja mulle tuli puberteetti tosi myöhään, että mä olin 16-vuotias siinä lukioon mennessä tai jotain muuta. Niin alkoi tulla kuraa sitten vähän molemmista lajeista, että pitää olla jokaiset reet ja et pääse sinne tänne näin, jos et valitse. Ja vähän semmoisia niin kuin uhkailuja tai ehkä se oli heiltä sitten vaan niin kuin, heiltä semmoista ohjaamista, mutta mulla ei ollut mitään mahdollista päättää. Mä muistan isän kanssa saunalauteella silloin, kun asiat ei ollut enää niin kuin normaalisti. Mä olin 16 ja oli jääkiekossa tippunut alemmaksi kentissä ja oli paljon pienempi kuin muut. Ja silloin oli Suomi jääkiekossa se uusi linjanveto, se prosenttikiekko, että täällä on iso ja vahva ja taito ei niin paljon arvostettu. Niin, isä sanoi, että ei ole mun päätös, mitä sä teet. Että täällä vaan tuetaan, että jos haluat, että sanoo, että kumpi laji, missä hän näkee, että missä olisi enemmän mahiksia, niin hän sanoo, mutta ennen sitä päivää, kun mä kysyin, niin ei tule sanoa mitään tukevaa. Ja niinhän se meni, mä vähän niin kuin paloin ehkä loppuun, ja se ilo loppui siitä jääkiekosta ja jalkapallosta. Mä olin siinä pari vuotta treenannut 2-4 kertaa päivässä, kun pelasin vuotta vanhemmissa jalkapallossa ja oma-ikäisessä jääkiekkoja. Kuitenkin siinä niin kuin 14 ja 16, niin ympäri vuoden mennään jo silloin aika kovaa. Et vähän se, niinku, se ilo oli vähän häviämässä siitä ja sitten tuli vain kuraa ja ohjaamisia, että pitäisi valita jotain ja sun muuta. Niin ehkä sille urheilullisesti pelastui, että kun mä olin 16-17, niin valitsin, että mä menen takaisin Vaikoskelle niin pelaa jalkapalloa miesten kakkosdivaria ja sitten jääkiekossa kolmosdivaria. Sieltä se löytyi taas vähän semmoinen ilo urheilu ja ehkä jopa vaikka vähemmän reenattiin, niin se taso kuitenkin saattoi olla kovempikin kuin esimerkiksi ajonnut SM:ssä kummassakaan lajissa. Ja pelata semmoisten ihmisten kanssa, jotka oli pelannut meidän isän kanssa, että oli aika makea kuitenkin sitten. Makea homma silleen, mutta ei siis, koen vieläkin olevani totta kai salibändin pelaaja on niin kuin varmasti, että se oli se elämän valinta ja elämä johdettiin siihen, mutta totta kai koen sydämessä olevani vielä kiekkoille ja jalkapalloon, että ei sieltä mihinkään häviä. Niinpä, mutta ehkä se varmaan tietysti unelmana pienenä ja sanoitkin varmaan pikkupoikana, että se unelma oli olla siis urheilla ammatikseen, pelata, joka on se kaiken ytimessä, mutta ei vielä tietyllä tavalla ei tiennyt, mikä se laji on. Jos se ajan myötä ja valintojen kautta se päätyi sitten salibändiin. Kyllä ilman muuta ja nimenomaan se niinku, siis urheiluammattina ja urheilijan niinku ammattina, niin se on kova leikki ja sitten loppujen lopuksi. Mutta vaikka tässä itselläkin on ollut vaikeita hetkiä niin ja terveysosalta on mennyt ja se on mun valinta ja tekisin samaa uudestaan vielä. Mutta niin kuin mä oon sanonut mulle kaikille kavereille, niin kaikki on kiekkoa vaikka ja tulee ikää ja paikat on rikki ja pelataan paljon ja reenataan paljon. Ja koittaa miettiä sitä kuitenkin, että silloin niin kuin pienenä aloitti tekemään kaikkea ja mitä sanon niin kuin aito intoimu ja rakkaus siihen niin kuin leikkiin kohtaan ja siihen kilpailuun. Että kyllä mä menin aina silloin treeneihin jo ihan niin kuin pikkusena. En voi sanoa, että mä silloin 4-vuotias tai silloin jo, mutta ja pihaa peleihin ja kentälle luisteleen tai potkii palloon, niin kyllä mä menin sinne sen takia, että mä olisin ollut parempi kuin kukaan muu. Ja voittaa. Kyllä se kilpailu viettiä, se kilpailu on kuitenkin siinä silleen, että se, että mä oon sitten vähän ujo nöösi poika, että ei tarvitse huuella kellekään, että mä haluan olla paras tai meidän joukkue on paras, mutta se oli päivänselvää, että parempi kukaan muu, että niin minä kuin se joukkue, mistä itse pelaa. No sitten tietyllä tavalla se peli-ilo löytyi tietyllä tavalla näistä jalkapallosta ja jääkiekosta vähän niin kuin alempaa. Missä vaiheessa sitten salibändi tuli ja tietyllä tavalla
alkoiko se siellä Vaajakoskella vai oliko se sitten Happeessa vai kerro siitä murrosvaiheesta, että miten se sitten salibändiin pärit? No joo, totta kai me oltiin, kyllähän koulussa pelataan niin kuin sählyä ja kiekkojoukkuessa ja kudisjoukkuessa silloin tällöin pelataan niin kuin, reeneistä ja kaikkea muuta. Ja, eli Vaajakosken yläasteella oli, ja ala-asteella oli niin kuin urheilukerhoja sitten koulun jälkeen siellä totta kai. Mutta ensimmäinen kosketus varmaan on salibändiä, niin kuin vähän lähempänä salibändiä, niin oli Vaajakoskella oli Hutumissa, niin semmoisia yöturnauksia. Perjantaista sunnuntaihin vehtiin niin kuin yötä päivänä. Ja me oltiin silloin jo 16 tai 17. Ja meidän kaveriporukalla sitten Nikkilän Tommi, joka pelasi pitkän uraan sitten Kiekkoliigassa ja vähän tuolla maailmallakin, niin Tommi oli maalissa ja sitten niin meidän kaveripiiriä pudisi kiekkoäjiä ja nuoria ja uhmakkaita ja mä olin joku vuosi. Nyt enää uhmakkaita. Mä muistan, että me 3-3 ja veskari, että se oli niinku kuitenkin jo vain 4-4. Ja me oli joku vuosi finaalissa vastassa niinku Lehon Mikko ja Koirikiven Ressu, happeäjiä, liikaäjiä. No Lehon Mikon mä tunsin jalkapalloja jääkiekon kautta ja me oli se peli ja se meni vähän kuumaksi se homma siinä sitten. Ja mulla oli kuitenkin siihen aikaan tarkoitus se, että mä nyt jonain päivänä pystyn valitsemaan lajia ja katsoa mun rajat, että missä ne menee, on se sitten jalkapallo tai jääkiekko. Niin mä olin 17-vuotias, Lehon Mikko kysyi, että lähden aajunnujen SM-lopputurnaukseen Lohjalle. Ja silloin pelattiin pelikaaneissa 3. divaria ja no ei mun ole silloin mitään, että voisi olla kivaa. Ja eihän mä tiennyt kaikkia sääntöjä tai mitään semmoisia. Olisiko 75 oli vanhi ikäluokka ja mä olin sitten 70. Tultiin hopeille siellä ja mä taisin voittaa pistepörstin. Ja sitten alkoi nykky soittaa heti, että no happeliikajoukkueeseen. Mä sanoin jo pari kertaa ei, että mä palaan kiekkoon, että se on mun juttu. Ja, jossain siinä loppukesästä alkusyksystä nyky kysyi 3. kerran, että lähden mukaan. Ja sovittiin vielä silleen, että jos on kiekkopelejä. Nyt näin jälkeenpäin hassulta kysyi, tai hassulta tuntuu sanoa edes, mutta sovittiin, että jos on 3. divari kiekkopeli, niin mä palaan kiekkopeliin, enkä salibändin SM-liigapeliä, mutta se oli se mun lähtökohta siitä, että mä ajattelin, että jääkiekko on silloin ja musta vielä jonain päivänä saattaa jääkiekkoilla tullakin, mutta yhtään peliä jäänyt väliin ja ensimmäisen vuoden jälkeen mulle rupesi tulee vähän semmoinen olo, että tämä nopea tekninen ja kuitenkin fyysinen laji, niin saattaa olla kyllä mun juttu, että sitten tuli maajoukkueen leirille kutsut ja kaikki muuta ja valittiin silloin Klubeni 96 kisoihin varalle ja sen jälkeen mä vähän niin kuin päätin, että olisiko mä ollut 19, kun mä lopetin kiekon silloin, että katsotaan tämä salibändikortti nyt sitten oikeasti loppuun asti. Jalkapalloa mä palasin vielä, olisiko mä ollut 22-vuotias. Silloin kun mä, tai vähän enemmänkin jopa, silloin kun Palrugissa pelasin ensimmäisen kauan, niin silloin oli sopimuksessa semmoinen kohta, että ei sanottu, harrastaa tai pelata mitään muuta leiriä, mutta kyllä mä sen kesän vielä pelasin. Kotipelit tai ainakin. Lehon Mikko ja Peltosen Ilkka oli kanssa silloin kysymässä. Niin. Joo. Lehon Mikko Vikkaa tai Ansi. Eli Lehoa voidaan syyttää tästä kaikesta. Niin, tai sitten näin jälkeenpäin, kun oikeasti kun ei heitetä pitsillä pelkästään, niin. Kiittää oikeastaan kaikesta. Tämä on tämmöisiä pieniä kohtaamisia ja mä koen, että en ole elänyt elämää ikinä silleen mutkujutkuja, mitä jos millään muotoa, niin ikuisesti kiitollinen näistä sattumista ja kohtaamisista ja sitten johdatuksista tai mitä ne voi ollakaan, mutta koen, että on
En vaihtaisi kyllä päivääkään pois ja olen saanut elää ihan mielettömän rikasta elämää. Että tämä paikka ehkä rahaa olisi ollut vähän enemmän sitten jonkun muun lajin kautta, mutta sitä ei aina mitata rahaa. No ei mitata. No, ensimmäiset 5 kautta meni Jyväskylän Happeessa ja oli vuosituhannen vaihde ja tuossa Mikkokin tuossa eilen, kun tosiaan juteltiin, niin se sanoi, että ja tavallaan oli vähän niin kuin, siinä oli koko ajan niin kuin ajatuksena, että se tulee niin kuin ammattiurheilija. Vaikka äitinne oli sanonut, että saata sua kotona niin pitkään kuin haluat, mutta sitten se on tietysti lukio käynyt ja muuta, ja sitten niin oli kuitenkin kotona tuli vähän, että no jotain voisit kuitenkin tehdä, pitääkö tämä paikkansa? Kyllä, ilman muuta pitää. Ja mulla oli siinä jo muutama vuosi aikaisemmin ollut paljonkin kyselyitä Ruotsista ja joo. Sveitsistä ja sun muuta. Ja kuitenkin semmoinen koti-ihminen ja niin Vaikoski ja Keski-Suomi ja sitten äiti ja isä ja sun muuta, niin en mä ollut sitten lähdössä. Ja sama olisi ollut mahista niin kuin jääkiekon jalkapallon parissa silloin aikaisemminkin jo lähteä vähän sinne sun tänne kokeilemaan, mutta aika oli otollinen sitten siinä vuonna 2000 ja sitten Palrukissa oli Hannes Öhman pelasu siellä ja sitten Punkarin Vesa kirjoitti diilin silloin keväällä ja vähän oli silloinkin silleen, että no, pitäisikö ja pystyisikö ja lähteekö vai mitään, mutta elämäni paras päätös on kuitenkin sitten se, että silloin tuli lähettyä ja ei puhuta mistään megasopimuksista, että mä ehkä niin näen, että ne Palrukin 4 vuotta, niin ne on niin kuin viimeiset sitä semmoista nuoruuden ja viattomuuden aikaa, että et ei ihan hirveä diili ollut rahallisesti, että no kämppä ja auto ja jos vertaa, että urheilu ammattina tai sitten tehdä jotain muuta, niin kaikella kunnioituksella mä se urheilu otan kyllä joka päivä. Että enkä niin kuin jokainen tekee omat valintansa ja kaikki ammatit on hienoja, mutta omalta kohdalta se urheilu on niin paljon isompi ja tärkeämpi asia, että jos siitä sieltä saa palkkaa, niin... Mutta tosiaan ne vuodet ei ollut, että silloin ei sitä rahaa ihan ovista ja ikkunasta tullut, mutta oltiin nuoria ja Hanneksen ja Vessen kanssa, niin oli aika lystiä, että tapeltiin ja pelattiin ja semmoinen veljeys kuitenkin siinä meillä kaikilla ja ne oli kaikki sama ikäisiä ja sen jälkeen sitten paljonkin vuosien jälkeen niin musta tuli isä silloin viimeisenä paljonkin vuonna ja sitten se aika menee nopeasti, että tullut asunnot ja talot ja lainat ja vastuu ja kaikkea muuta, niin ehkä se oli, mä koen, että se oli semmoista niin kuin urheilullisesti mulle semmoinen huippu-urheilu ja kilpailun korkeakoulu, se Palrukki. Ja sitten niin kuin viimeinen semmoinen viattomuuden nuoruuden aika. Silleen makeeta. Tilastoja kun katsoo, niin siis ensimmäinen kausi Ballroomissa, kausi 0001, niin 29 ottelua, 39 maalia ja 68 syöttöpistettä, 107 tehopistettä. Niin, no se oli totta kai vähän oli jo nimeäkin salibändin maailmassa silleen, että porukka tiesi, mutta kuitenkin oli nuoria. Tämä Palrukki seurana on semmoinen niin kuin iso diili Niken kanssa ja semmoinen niin kuin brändi ja semmoinen vanha mestarijoukkue. Mä muistan silloin, me oltiin pelattu 10 peliä sarjassa ja pitää sanoa, että se vanha piste ennen oli joku 58 pistettä. Että mä elikin tuplasin sen sitten. Se on toinen. Ups. Kymmenen peliä pelattu ja me ollaan sarjassa viimeisenä ja mä olin tehnyt 10 pinnaa ja media alkoi vähän vaatia jo potkuja valmentajalle ja suomalaisille varsinkin ja sun muuta. Mä en muista sen
olisi semmoinen, että seuran rahaa ei tule sinne. Että ei, Ruotsissa menee vähän uudistus silleen, että on hallitus ja sitten on ne, jotka oikeasti päättää ne rahaajat siellä. Ja tulee hallillinen reenejä ja äijät kupäällä huutaa siinä, että jos teillä on täällä paha olla, niin lähtekää helvettiin täältä näin. Et paljonkin tälläkin on paljon pokaaleista ja me ollaan viimeisenä. Että jos tässä tapahtuu mitään, niin ensin lähtee coachi ja sitten lähtee suomalaiset. Coachi Bruno Lumberin vanha pelaaja sinne katteli vähän aikaa, sitten ovet paiskoi ja lähti pois pukuajat siitä. Ja pyytää 5 äijää sinne käytävään kopiin. Sitten se sanoo, että miten paljon jaksatte pelaa. No, mä oon ottanut 10 peliä, että mä oltiin pelattu 3 kentällä sen koko ajan. No nyt mennään. Aloitetaan 2 ja sitten tiivistetään siitä sinne 7-8. Ja siihen aikaan pelattiin Ruotsissa paljon niin kuin 22 puolesta kentästä, että niin kuin pelihallinta. No sitten kierrokset 11-20, niin että me voitettiin niin 10 peliä ja mä taisin tehdä joku 67 pinnaa niihin 10 peliin, että tuli semmoiset sokkarihullut viikot siihen, tuli peliaikaa ja sitten se, niin kuin, se Padrukin maailma oli semmoinen, niin kuin, että se kilpailu ytimessä ja se voittaminen, että meidänkin kapteeni mikä Peter Lundin, niin se saattoi tuon pelin lopussa termin kentällä, että mikä menee, ja mä olin kuitenkin pelannut varmaan 45 minuuttia siihen peliin. Sä haluat vain niin voittaa. Joo. Eikä mitään semmoista, niin kuin, mitään semmoista niin kuin kiertelyä, että kaikille jotain ja semmoista. Että me kaikki voitetaan tai hävitään, mutta kaikilla se peli ei käy sama. Et, ja tosi vahva semmoinen niin kuin vanha ajan urheilumentaliteetti. Että tässä mitä tapahtuu joukkueen sisällä, niin se on joukkueen sisällä. Ja koulutetaan nuoret siihen samaan niin kuin samaan perhemaailmaan ja sun muuta. Että mä muistan sillä ajalta, niin Daniel Dahlbieri tuli silloin samaan aikaan ja Dannella oli kova itseluottamus nuoreksi pojaksi. Se vähän koitti pojitella näitä 4 mestaruuden äijää, maajoukkueen äijää ja mä muistan, että se sai niin paljon paskaa reeneissä ja ruukikasteissa ja kaikessa muussa, mutta se ei murtunut ollenkaan. Se kesti koko kauden siinä ja oli penkillä ja sitten se vuokrattiin takaisin kasvattaja seuraavan vuodeksi vai 8 ja se tuli takaisin ja silloin me voitettiin mestaruus. Mutta ei se hirveästi ollut nörtynyt silloinkaan, mutta se oli se niin kuin maailma, että ketä me edustetaan ja ketä me ollaan ja mulle sopii täydellisesti. Vähän enemmän semmoinen niin kuin osalta suomalainen ajattelumaailma, mutta semmoinen jenkkimaailma, että se kilpailu on ytimessä ja se ei ole ihan sama kaikille. Mutta se on yhtä tärkeä, että se pokaali on sitten kaikkien, mutta se oli urheilun korkeakoulu itselle. No, mutta niin kuin sanotaan, kun siis kilpaurheilu ja siis urheiluammattina ylipäänsä, siis sehän on raaka maailma. Onko laji mikä laji, jos mennään niin huipulle, puhutaan siis tenniksestä, jääkiekosta, ihan samaa, niin se on todella karu ja raaka maailma. On, ja sitten, no, ja kaikille, ja sitten niin kuin, ja sit sulla kun ei ole mitään tämmöisiä niin kuin vakituisia työpaikkoja, vaan se on niin kuin vuoden, 2 tai 3 diiliä, sitten kenkään voi tulla milloin vai, jos ei homma tule, ja sitten niinku siihen se lisämauste, että ulkomaalaisena pelaat jossain Ruotsissa tai Sveitsissä tai Kanadassa, niin sä aina jotkut ajattelee silleen, että sä viet niinku jonkun paikallisen paikan, että sä oot niinku surnossi alla, ja sitten kun maksetaan siitä vähän enemmän kuin ehkä omille pelaajille, niin se mulla ei silleen paineita ikinä ollut urheilussa, mutta se vastuu tai se semmoinen, niin kuin, että se on vähän, sä oot vähän herkemmällä siinä. Ei ole ihan samat säännöt sitten, että jos homma ei kule, niin se ei sitä hirveästi katella. Kyllä. Jatketaan hetken päästä Mikan kanssa keskustelua. Käydään tässä välissä pikaisesti mainoskatko.
Menoauto Imatra myy ja huoltaa uudet Fiatit, Kiat ja Mitsubisit ja valikoimissa myös huippuhyvät vaihdokit. Menoauto Lappeenranta, uudet Fiatit ja lisää huippuhyviä vaihdokkeja. Vaihtoautot ovat menoturvatarkastettuja ja niin uudet kuin käytetyt mahdollista hankkia vaivattomasti menodiilillä. Imatra myös huoltaa merkistä riippumatta. Menoauto Imatralla ja Lappeenrannassa menoauto.fi. Hyvä, tervetuloa tauolta takaisin vieraanamme siis kaikkien aikojen salibändin lajilegenda Mika Kohonen. Keskustelimme tuossa ennen taukoa ajoista silloin Ballroogissa ja tietysti huippu-urheilusta ylipäätään. Otetaan vähän tuohon Ballroog-aikoihin kiinni. Silloin tietysti 22 vuotta sitten salibändi lajina oli huomattavasti, voi sanoa, että erinäköinen, ja tietysti evoluution kaari oli, ja vaihe oli huomattavasti erilainen kuin mitä nyt, niin miltä se peli näytti ylipäätänsä silloin vuosituhannen vaihteessa salibändin Ruotsissa? Fyysisempää peliä. Enkä puhu fyysillä, että mailla on lyömisiä, mutta fyysisempää ja mä sanoisin sille, että lajien ja urheilun evoluutio, se on luonnollista ja se ei ole aina niin kuin pystysuoraan ylöspäinkään, että se on päivän selvää, että se miten lajia tänä päivänä halutaan pelata ja pelataan, niin se on paljon nopeampaa. Pelaajat on enemmän huippu-urheilijoita vielä enemmän kuin se oli silloin ja peli on nopeampaa tämän päivän nuorilla pelaajilla, ja tämä ei ole yleistys, että kaikki on samanlaisia, mutta niin he on edellä sitä 2000-luvun alun aikaa tietyissä asioissa, mutta monissa asioissa peli oli silloin paljon parempaa. Mä väitän, että ne 60-luvun loppupuolen äijät ja 70-luvun syntyneet ja 80-luvulla vielä hyvän tovin, niin sen tausta, mikä niillä pelaajilla on ollut, niin on paljon laajempi. Että siellä on kiekkoa, jalkapalloa ja eri lajeja urheiltu ja monipuolisesti harrastettu ja pihoilla pelattu, mikä tänä päivänä jo harvinaisesti, kun näkee jonkun tuolla pelaamassa. Että heillä niin kuin pelikäsitys ja mikä oikeasti siihen niin kuin, niihin tuhansiin valintoihin, mitä tapahtuu peleissä jokaiselle pelaajille, niin vähän enemmän työkaluja niin kuin taustoista tai kokemuksista johtuen. Että en tiedä, onko Latteen vastaus, mutta se peli oli silloin paljon parempaa tietyissä asioissa, ja sitten tietyissä asioissa tämä nykypäivän peli on parempaa. Että, mutta niin kuin sanoit, niin vaikka peli on erilaista tänään, mitä se oli silloin, niin ihan samat lajialaisuudet siellä on voittamiseen. Että, Ne ei tule ikinä sitä kuitenkaan muuttuu pallopeleissä, vaikka löytyy uusia tyylisuuntia ja pelievoluutio on vähän jotain muuta, mitä se oli aikaisemmin. Ja mulla on se taas semmoinen näkemys, että niin kun puhutaan jääkiekosta tai jalkapallosta tai koripallo tai sali, ihan mikä tahansa laji, niin hyvä pelaaja pystyisi mukautumaan ihan mihin tahansa ajanjaksoon, että siihen löytyy kyllä sitten keinot. Minulla on sellainen itse oma muistikuva just niistä 90-luvun loppupuolen vuosituhannen vaihteen ruotsalaisessa salibändissä. Siis moni pelasi aika suoralla lavalla. Oli vähän niin sanotusti rystiä ja kämmenlöity. Joo, nimenomaan. Ja sitten se oli enemmän sellaista hyvin siinä mielessä taktista ja sellaista vähän seisovampaa se peli tietysti nykypäivään verrattuna, mutta tietyllä tavalla siinä oli myös sellainen asetelma, että tietyllä tavalla sillä vedättämisellä, tietyllä tavalla pyrit niinku houkuttelemaan sitä pakkaa vähän auki, niin sitten kun se aukeaa, niin sit vasta mennään. Se oli vähän sellaista asemasotatyyppistä se peli silloin. Joo, ja sitten heillä silloin täällä, jos puhutaan ruotsalaisesta salibändistä ja Ruotsin maajoukkueesta, niin
he oli kuitenkin aika reilusti eellä meitä siinä taitotasolla. Mm. Että niin kuin sanoit, niin ruotsalaisilla pelaajilla on lyhyemmät mailat, mitä meillä on. No, se ei vaikuta vielä hirveästi mihinkään, mutta pikkunäppäryyteen vähän, mutta suorat lavat. Että se pallon käsittely, haltuunotto, syöttäminen, niin he oli silloin kyllä paljonkin meitä eellä. Ja totta kai miesten maajoukkue, me Suomi pystyttiin voittamaan ne yksittäisiä pelejä sieltä täällä, mutta kyllä me silloin ei siihen palloon. Kyllä siellä oli aika tuulisia maatteluita, pari mitä itse muistaa, että ei hippaa saanut siinä sentterinä ketään. 60 minsaa meni ja oltiin siinä pesukoneessa. Niinpä. Peskari pelasi hyvän pelin 2-0 ja sitten kaikki oli joukkueen ulkopuolella tyytyväisiä, että ollaan otettu vähän kiinni. Tosiaan edes mailalla saanut hippaa kehenkään. Niinpä. Mutta siitä se oikeasti alkoi sitten. Se alkoi se meidän kivi siinä, että meidän pitää muuttaa. Ja se suomalaisen salikehitys tai evoluutio niin perustui hyvin pitkään siihen, että meidän pitää olla ihan hemmetin hyviä puolustamaan. Ja se viisikkopeli, mikä on suomalaisessa identiteetissä aika niin kuin laji kuin laji, niin pitää olla, kun me ollaan pien maa. Mutta ja se työn määrä, mitä me lisättiin, ja sitten se maajoukkueen runko, esimerkiksi siitä vaikka 2006, kun oltiin jo niin kuin oikeasti, että oltiin ehkä vähän parempia pelillisesti kuin Ruotsi, niin siitä alkoi semmoinen niin kuin, yhteen päätös, että nyt riittää. Ja sitä, mitä ihmiset ei tajua tuolla muuten, että vaikka nykypäivänä me ollaan otettu ihan mielettömästi kiinni Ruotsia, niin kuin siinä taitotasossa ja yksittäisen pelaajien taitotasossa, niin edelleenkin, vaikka nyt oli jo 50-50 lähellä, mutta se on kaksi eri asiaa, jos katsotaan ruotsalaista maajoukkueen pelaajaa ja sitten meidän pelaajia, niin paperilla heillä oli jokainen missä kovin joukkue paperilla. Mutta se taas sit, mitä me tehdään miesten maajoukkueessa, niin joka päivä pystytään voittamaan niillä meidän vahvuuksilla, kun saadaan peli sinne meidän niin kuin, meidän tavaksi. Ja sehän tässä koomista onkin, että esimerkiksi nyt Ruotsikin, niin nyt tuossa joulukuussa niin voitti maailmanmestaruuden ihan puhtaasti meidän aseilla. koomista, mutta totta. Oli tehnyt kotiläksysä siis. Niin, siellä oli saatu, mä tiesin, no palveluista kun puhuttiin, niin Tuomas Brottman, minkä kanssa mä pelasin 4 vuotta pakki, legenda, maajoukkueen pelaaja. Hän valmensi meitä täällä Stuvenetassa 2 vuotta ja 2 mestaruutta voitettiin. Ja Falunissa, mitä silloin joku 5 kultaa niiden kanssa valmentajana. Se laittoi puolustuksen siellä kuntoon ja äijille vähän nöyryinen siihen, että 2 hävity MM-kullan jälkeen. Ja vähän semmoisen niin kuin vittumaisuuden. Et siellä tuli niitä torikokouksia, siellä oli niitä pari semmoista rottaäijää, eikä tekee niinpä ihan mitä vaan. Ja, että niin, oli niin kuin vähän erilainen Ruotsi ja maalin 2 parempia kuin meidän. Mutta silleen hauskaa kuitenkin, että puhutaan sitä pelievoluutiosta ja kehityksestä ja taitohan ja pelikäsitys on niin kuin aina keskiössä, mutta kumma kyllä vaan tuolla puolustamisella voitetaan pokaalit vieläkin. No kyllä se vaan. Mestaruudet voitetaan puolustamalla. Niin. On se laji kuin laji. Kyllä. Ei se, jos miettii vaikka NHL, niin totta kai kyllä sielläkin niin pitää myös hyökkäyspeli olla kunnossa, mutta kyllä se lähtökohtaisesti, niin siellä se fiisikko puolustus, niin kaikki pitää toimia, jos haluaa. Kyllä. Ja maalivahtipeli, ja nämä on nyt vanhoja lajialaisuuksia. On, ei mikä ei ole siinä mielessä kyllä muuttunut. Sitten aina välillä vaan muistuttelee jokainen päävalmentaja ja pelaaja sitten vaan mieli, että miten helvetti näitä voitettiinkaan. Että. Kyllä. Niin, ja just kaikki nuo tuommoiset, niin kuin puhutaan jääkiekosta, jalkapallossa, kun kenttä on vähän isompi, niin sielläkin on sama. Niin kuin pallon tai kiekon menetykset, missä sä sen menetät ja Niinpä. Mitä sitä aiheutuu. Edelleenkin pallopeleissä niin maaleja tehdään muutama sekunti sen palloriiston jälkeen. Mä en tiedä, tekikö Ruotsi 3 kuitenkin finaalistikin nyt meitä vastaan. Niin meidän lahjoittamista käännöstä. Niin, no se on se, kun
niin kuin tietysti se epäorganisoitunut tilanne, se 2-3 sekuntia, niin se riittää. Kyllä. Ja salibändi vielä, kun on niin nopea laji, niin se on niin kuin vielä herkempi. Että siinä ei, se on yksi syöttö ja yksi veto, niin se on siinä. Niinpä. Se on paljon sekuntia. Niinpä. Mutta käydään hetki vielä henkilökohtaisen tason seurajoukkuetilastoja. Sitten kaudelle 2004-2005, voisiko sanoa, että tiemme kohtasi. Jyväskylässä. Tulit suorittaa siis, se oli varusmiespalvelus suorittamatta. Ja tulit siis, eikö näin, siis siviilipalveluksen happeetoimistolle. Kerro siitä. Tässä oli semmoinen asia, että tosiaan silloin 19-vuotiaana niin jäi vähän vajaaksi se armeijan suorittaminen. Ja, pelasin silloin Baldrugissa ja mä olin 26-27 tai jotain semmoista, että ennen 28 niin pitää suorittaa velvollisuus valtiolle. No. Mä olin pienen poikavauva isä Gabrieli syntynyt silloin 2004, 10.4. Ja Cecilia, silloinen tyttöystävä, nykyinen vaimo, niin hän on ruotsalainen ja mä rupesin sitten ymmärtää, että tälle ei itsekään, sitten totta kai meillä on hieno perinne ja kiitollisuuden velka meidän vanhemmille sukupolville, että me saadaan olla maa, mutta silleen siinä vaiheessa koin, että itsekäs ratkaisu, että en ole metässä mönkimässä, vaan hoidan sen tällä velvollisuuteni tällä toisella tavalla. Ja, siviilipalvelus, liitto, Suomen Salibändin liitto jeesasi ja otti mut sinne niin kuin hommi ja he siirti sitten niin kuin happeen avustoimistolle. Okay. Ja tosiaan silloin tämän velvollisuuden lisäksi, niin silloin meillä oli kuitenkin semmoinen pikku parin vuoden projekti ollut jo, että oli aika paljon happeen pelaajia ja Jyväskylän äijä, niin lähtenyt jo muualle maailmalle. Ja ainahan totta kai me saatiin tommosia nuoria uroita opiskelemaan ja pelaamaan sitten niin kuin. Mutta silloin kaikki tuli melkein kotiin, niin kuin mä muistan. Jokelan Mikko tuli pääkaupunkiseudulta ja Lehon Mikko oli tullut. Kyllä. Ja että porukka tuli niin kuin vähän enemmän kotiin ja sitten me niin kuin päätettiin, että no katsotaan se oikeasti tänä vuonna, että sillä niin kuin meidän ikäryhmä, mitä me oltiin pelattu aikaisemmin kimpassa, että yksi vuosi pelataan ja katsotaan oikeasti, miten kovia ollaan. Ja suht kovia haltiin, mutta ei riittävän kovia. Hoppeita tuli. Hoppeita tuli, mutta siis eikö hyvin muistelen, niin kyllähän siellä aikamoisia siis pelimiehiä. Tietysti no Jackie oli jo silloin ja tietysti Leho ja Koirikivi ja Pietilä Roope, Manni Speed, eli Manni se Petri. Mm-hmm. Kyllä. Ketäs muita sitten oli? Pitäisikö ihan katsoa tässä huvikseen, löykähän meidän nopeasti. Tuleeko sinulle? Mitäs meillä oli maalissa? No Karppisen Tuomas oli maalissa. Toinen. Ja Pedersen Jens. Niin olikin. Kilpa pyörällä. Siellä oli, meillä Häkkisen silloin. Häkkisen Teemu oli, muista. Häkkisen Teemu. Oli. Riitessu on Lasse. Ja. Niin oli, totta kai. Riitis vähän paino saatana. Joo, ja paljon muutenkin nimiä sille. Joo, ja tietysti Kampavineri Pulkkinen, Päävalominteri. Kyllä, nimenomaan. Ja niin, säkin muistat hyvin, että viikonloppusi aamureenessa nivusia aavottiin ja grammarista satset saatava. Ja miten se meni? No kyllä. Ollaan me Sepokassa tietysti niin monesti tavattu tuossa senkin jälkeen, niin kuin nauriskeltu kyllä. Niin, mutta silleen mä muistan meidän, ihan varmaan oliko meillä hirveästi, oli varmaan joku treenit ollut, mutta silloin syksyllä kun reenataan, niin se on vähän sitä hakemista ja kauteen valmistautumista kesäreenin jälkeen. Mutta mä muistan meidän kohtaamisen silloin, eli ruukikaste ja sanotaan, että mekin muistamme. Niin, muistan semmoisen nuoren
nuoren ja hyvällä itseluottamuksella varustettu ja vähän uhmakkaan. Ja ehkä siinä tilanteessa, kun uutena pelaajana olet sinne kastettavalla, niin se ei sopinut ihan täydellisesti. Mutta niin kuin me tuossa ennen tätä haastattelua juteltiin, niin sen päivän jälkeen tunnettiin toisemme aika paljon paremmin ja mä ymmärsin, mistä sä niin kuin tuut ja mitä, kuka sä oot. Että kyllä sä sillä kuitenkin, vaikka se ei ollut ehkä oikea tie se sun sinä päivänä, mutta mun kunnioituksen ansaitsit ja me tehtiin sinun kaupat kyllä sinä päivänä. Että. Joo. Kaikkia yksityiskohtia ihan ne ei kestä päivänvaloa, mitä siellä tapahtui, mutta siinä saattaisi joku tehdä ehkä joku vähintään joku ilmoituksen johonkin. Kyllä, tai joku pahoittaisi vähintään niin mielessä. Kyllä. Mutta sanotaan, että loppu hyvin, kaikki hyvin ja Karppisen Tuomaksen kanssa sitten heräsin siitä. Se oli sellainen, eikö ollut sellainen kerrossänky sen alatasolta sieltä, oli Jeesus-teippi tuolla No Man's Landillä ja sellainen aggressiivinen lusikka siinä kapeka oltiin hyvin sydikkään ja ei muuta kuin uuteen nousu. Mm. Joo, siis silleen niin kuin miettii, niin ei ikinä esimerkiksi happeessakaan, niin siellä ikinä mitään pahaa suopaa ei kellekään tai mitään muutakaan, mutta tälleen niin kuin nykypäivä ajattelut sitä, mitä silloin oli niin kuin tämmöinen niin kuin rutiinihomma, niin mä luulen, että vähän ehkä saataisiin klingata vähän huonosti joillekin nykypäivän nuorille. Kaikki niin kuin kaikilla kunnioituksella heitä kohtaan, ja niin kuin nytkin vähän esimerkiksi meidän joukkueessa tuulisesti, että tulee paljon nuoria, ketkä ei alkoholia käytä esimerkiksi, mikä on niin kuin heidän valinta ja mikä on hyvä homma. Kyllä. Eri ajat ja eri käytäntötavat ja sun muuta, mutta mä koen, että se tietynlainen niin kuin perinne näistä, mikä urheiluun liittyy, niin se on, kun se on niin kuin oikealla ajatuksella tehty, niin on tosi hyvä ja niin kuin tutustumiseen ja sitten siihen joukkueen yhteiseenkin. Niin, kyllä. Ehkä nämä, toivottavasti nämä nykynuoret pelaajat on fiksumpiakin, että keksii jotain järkevääkin. Kyllä. Mutta joo, siis on se itsekin jo ihan sama huomannut, että kyllähän niin ajat on muuttunut ja nämä nuoremmat pelaajat, mitä tulee, niin kyllähän tietyllä tavalla se kulttuuri silloin on ollut meidän aikaa ja tietysti mennään 90-luvulle ja sitä enemmän niin hyvin erilaista, että kyllä, nyt saattaa olla saunailat ja muut, että siellä niin kuin juodaan niin kuin vihersmoothieta tai muuta ja sitten lähdetään niin kuin hyvissä ajoin kotiin ja eikä siinä niin kuin, se on jokaisen oma valinta, mutta tietyllä tavalla myös kyllä sekin on muuttunut, että tietyllä tavalla se ammattiurheilijana tai puoliammattilaisena pelaaminen kun pitkä kausi, niin se vaatii kropaata ihan todella paljon, että ei siinä hirveän muuta sellaista viikonloppua niin kuin kaudellakaan tai kauden ulkopuolellakaan pysty niin kuin ottaa viihdettä, koska sitten se näkyy kaikessa. On ja sitten niinku se on päivänselvä asia ja totta kai kaikkihan on niinku joskus nuoria ja saattaa tehdä kaikki valinnat ei välttämättä ollut niinku urheilun kannalta parhaita tai sun muuta, mutta hyvin nopeasti sun kroppa kun sä vanhenet tulee semmoiset, että sitten on niinku se on sitten miinusta muita kohtaan niin kuin se sun tehosta pois, että se jättää niin jälkeensä niin pitkässä aikaa, että ihan niin kuin, mä näen taas sen silleen, että mikä on kuitenkin tärkeää, että kun urheilu on urheilua, ja puhutaan niin kuin, vaikka niin kuin meidänkin silloista joukkoista 2004, niin ihan sama mikä se muoto on, niin ne yhteiset kokemukset, niin kuin, no reenit ja pelit on päivänselvä asia, mutta se ulkopuolella, niin on elintärkeää sille, että löytyy semmoinen niin kuin kunnioitus ja veljeys, vaikka kaikkien kanssa ei ole parhaita kavereitakaan, että et voi tapahtua jotain sitten pelikentällä. Että en mä tarkoita, että siellä pitää niin kuin tuolla viihteellä juosta kimpassa joka päivä, joka päivä, mutta että niin kuin, et tuntee niin kuin se ihmisen, kenen kanssa pelaa. Se on niin kuin ihan mieletön etu ja niin kuin, siihen, mihin mäkin niin kuin itse no, silloin suunnilleen sen palvelukin vuosien jälkeen niin tajusin sen niin kuin
Mä väitän, että jos mä olisin ollut vähän valmiimpi niin kuin johtajana, niin kuin pelaajana, joka on johtaja ja sitten, joka miettii niin kuin vielä enemmän joukkuetta, vaikka ikinä semmoinen itsikäs on ollutkaan, niin Paldukin olisi voittanut enemmän kuin se yhden mestaruuden silloin, se 2004. Niin sen jälkeen mä rupesin miettimään, ja musta oli tullut isä, semmoinen joku tietty rauha, oli tullut siihen niin kuin pakkovoittamiseen ja urheilun pakko, niin kuin, että pakko on ollut hyvää ja kaikkea. Niin sen jälkeen on koittanut auttaa niin jokaista joukkuekaveria ja oppia tuntee se ihminen, että kuka se oikeasti on, mitkä on sen niin kuin arvot ja niin kuin sun muuta. Että ja sitten uran loppu 5-6 vuotta, niin sehän pelkästään jo ihan sitä, niin kuin vaan, että mikä on jo taas sitten huono asia niin kuin omalta kohdalta urheilijana, että miettii sitä viisikkoa ja viisikon onnistumista ja muiden auttamista, kun kyllähän sen pitää itse oma tontti hoitaa ensin ja sun muuta, mutta se on se mielenkiintoinen se X-faktori tässä joukkueurheilussa, se, että jostain kumpuaa jotain isompaa, mitä me ollaan, ja se yhtälö tulee isommaksi. Se on, ja Mikon, se on enemmän kuin se osiensa summa, ja tietyllä tavalla se kaikki, kun me ollaan tällainen niin psykososiaalinen olento, ja siihen kun yhdistetään urheilu ja tekeminen ja yhdessä tekeminen, niin ja tietyllä tavalla, ja myös se, mikä tarvitaan, on se usko siihen voittamiseen, niin se saa aikaa ihmeitä. Kyllä, joo. Ja niin kuin mä väitän silloinkin, niin mä väitän, että meillä 2004 kauan se finaalit SSV:tä vastaan, niin niillähän oli 3 kenttää maajoukkueäjiä. Ja meillä ei kuitenkaan niin kuin ihan joukkue, että tämä on vaikka on niin kuin huippupelaajia, jotka on lyönyt itseänsä läpi maajoukkuessa ja sitten ei oltu voitettu, niin se ehkä arvostus on pienempää ja kaikkea ei sun muuta, mutta kyllä mä koin silloin, että me oltiin jo niin kuin, tai oltiin ehkä jopa pelillisesti valmiita voittaa, mutta henkisesti ei ollut. Että se pitää katsoa vastustajalla, ketä löytyi Järven Mikkeä ja Santtu Manner ja kaikki nuo äijät. J.P. Lehtonen. Niin, J.P. Lehtonen ja sun muuta, niin ne oli voittanut niin monta kertaa, niin tiesi, mikä se on. Mä koen vieläkin silleen, että me vähän niin kuin hävittiin ehkä kaikkia aikoja noita suomalaisessa salibändin joukkoja. No klassikki nyt on jopa parempi, mutta niin kuin oikein kunnon dynastia, mutta kyllä me hävittiin yhtä lailla itsellemmekin. Että ei oltu henkisesti niin kasvettu siihen niin kuin tilanteeseen, että et silleen sääli vähän, että no mä lähdin sitten heti takaisin Ruotsiin ja joukkueen vähän siitä, tuli ne vaikeat vuodet, kun hajosi. Kyllä. Et se jäi vähän niin kuin kesken se meidän joukkueen tarina kuitenkin. Niin kuin mutta ei mene aina elämässä niin kuin elokuvissa. No ei se aina mene. Eikä. Niin. Kellä ei ole meillä, isä ei ole lyönyt manuaalia käteen, että kun teet noita asioita, niin tapahtuu hyvin. Vaan täällä jokainen ihan niin kuin kaikki oksat on itse kompastuttava ja sitten nostava ylös. Kyllä. Niin, ja sitten mitä multa kysytty just, että monesti haastattelussa, että mikä mun paras happeen niin kuin saavutus tai muisto on, niin mä silloin, kun äijät voitti Suomen mestaruuden, että en kuulunut joukkueeseen, mutta jumala kautta, miten hieno ja hieno ihan niin kuin uskomaton jäähallit täynnä ja Jackie ja ukot vetää siellä ja sitten vähän nuo nuoremmatkin äijät, mitä on. Kyllä on niin kuin, mä koen kuitenkin silloin, että esimerkiksi sekin, mitä oli 2004, no Seppo oli valmentaja, Seppo valmenti, Leho Mikko valmenti silloin, kun voitti mestaruuden esimerkiksi. Se on sitä samaa matkaa, että en mä sano, että se on mitenkään niin kuin meidän ansiosta se mestaruus, mutta me oltiin hakattu. Me oltiin menty ensimmäisenä sitä muurista läpi, mutta me jätiin vaan vähän verisiksi. Vähän jäi piippu. Niin. Mutta tietysti toi oli myös, siinä oli 4 vuoden tauko, pelasit Palruukissa ja sitten palasit Suomeen. Minkälaista oli palata tietysti veljesi Mikon kanssa pelaamaan
samaa kenttää? No aina kivaa. Kiva ja rasittavaa tota, samaa. Totta kai niin kuin tiedät, niin oma pikkuveli niin on yksi tärkeimmistä ihmistä ollut koko elämän maailmassa ja tulee olemaan hautaa asti. Tota, ollaan läheisiä, niin kuin, tosi läheisiä, vaikka ollaan veliä. Niin. Mutta kyllä me kovasti ollaan väitelty ja tapeltu. Että kun Mikkokin on niin itsepäinen ja mä oon kuvitellut, että mä tiedän kuitenkin, miten tätä peliä pitäisi pelata, niin se ei aina ihan hirveästi tottele, mutta tota, puhutaan niin kuin urheilijana niin semmoinen, että tota, ja Mikko ei kuitenkaan saanut hirveästi mitään ilmatteeksi. Että tota, silloin on ollut niin jalkapallossa ja jääkiekossa ja salipennessäkin isoveli, kuka on ollut kohtalaisen hyvä ja ne odotukset on tietynlaiset. Ja me ollaan täysin erilaisia ihmisiä. Että meillä on sama kilpailu vietti, mutta meillä on eri aseet, millä me kilpaillaan. Että kyllä se Mikko on, niin kuin, Mikko on semmoinen, niin kuin, se menee vaikka minkä läpi. Sen takia, että se kilpailee tai haluaa näyttää jollekin muille ja itselleen, että se osaa. Että tota, se on aika silleen jännä, jos puhuu, että niin kuin Mikosta on puhuttu, että no ei silloin vetoa ja juoksee vähän kohdosti, kun kohosten jalat on molemmilla pitkät, niin ei osaa oikein mitään, mutta 1000 pistettä. Se on tuossa raapi kuitenkin tuolla Suomen liigassa. Sillä on jotain muuta, mitä kellään muulla ei ole. Tai sitten hirveän niin kuin haluaa oppia. Ja jos ei jotain osaa, niin ei se sitä kellekään myönnä, mutta sitten reenaa se, että se varmasti oppii se. Tota. Mutta makea vuosi totta kai ja muutenkin tulla kotiin, kun mä oon koti-ihminen. Hmm. Et, tota, mähän taisi olla vuosi 2012, kun mä kirjoitin ensimmäistä kertaa 2 vuoden sopimuksen niin täällä Ruotsissa. Että oli aina silleen, että no vuoden pelaa ja sitten mennään kotiin. Sitten tuli lapset, no vuoden pelaa tai sitten tullaan kotiin ennen kuin lapset aloittaa kouluja. Mm. Tota, kyllä mä silloin koin se, että mä olin kotona. Että vaikka me ei perheen kanssa Tölskissä meidän lapsuuden talossa asuttukaan, niin kyllä mä olin silleen kotona. Että, tota, eikö se, tässä oli paljon Lutakossa silloin? Joo, kyllä. Niin, ja paljon tosiaan niin kuin vanhoja pelikavereita. Lapsuuden kavereita tota, joukkuessa ja niin kuin, olla kotona Jyväskylässä ja Vaikoskella ja siellä niin, oli totta kai niin kuin, siis aivan niin kuin semmoinen mahtava ja sitten mä kuitenkin koin koko ajan siinä, että siinä jotain kuplii siinä meidän joukkuessa ja niin kuin kaupungissa ja mikä se sitten näyttikin se playoff-kevät, että tota, Jos joskus on ollut buumi salibändissä, niin kyllä silloin oli Jyväskylässä buumi. Että tota, kauan jälkeenkin, jos muistat taksit ajeli kävelykodilla meitä paikasta toiseen ja, siis ravintolat soittivat, että tulkaa tänne. Että tota. Ja siis sehän oli ihan älytöntä. Siis silloin se eka finaali, mikä oli, tai siis se eka finaali, mikä Jyväskylässä oli silloin, olisikohan 2 tuntia ennen peliä jo, niin tota, silloin kun tuli halli, niin katsoin sitä niin ihmispaljouden määrää, jotka jonottaa niitä muutamaa lippua, mitkä mahdollisesti siellä saisi sieltä. Ja siis ne oli mennyt jo loppuun varttitunnissa silloin, kun ne tuli myyntiin. Että tota, siellä oli ihmisiä, jotka ei päässyt halliin. Että tota, mitä se monnari otti silloin, joku 1 300 000, 1 200 000 seisomapaikkoa. Että tota, oli niin kuin, sama välierissä ja oli kanssa, aina kun tuli hallille jo palikseen, niin siellä oli ne jonot odottamassa, jos pääsi hallille. Katsoa peliä. Niinpä. Tota, oli silleen makeeta. Oli. Niitä on hyvä muistella, mutta tota, mun mielestä nyt voisi, kukakohan olisi sellainen oikea ihminen, tekee tällaisen reunion. En tiedä, olisiko Seppo Kampa, Winteri Pulkkinen se oikea mies. Seppo, jos kuuntelet tätä lähetystä, niin tota, kunhan sieltä Sveitsinmaalta joudat ja tietysti nämä pandemia-ajan kokoontumisrajoituksen mahdollistaa, niin eiköhän oteta tällainen reunion ja tota, kasata vanhankin kasaa. On ilman muuta hyvä ajatus. Kyllä mä tiedän, että nuo Heinosen Pete ja nuo vanhat happeen tota pelaajat, jotka on ollut sitten hallituksessakin ja kenen asioista happe on hengissä nykyään niin edelleen, niin on paljon toimintaa, että silloin tällöin, kun joku mä muistan, kun mä pelasin itse silloin 2 vuotta sitten happeessa, ne oli jäähallipeli SPV:tä vastaan, niin silloin oli kutsuttu kaikki
jollain tietyllä systeemillä, että kaikki, ketkä on edustanut happeita jonain päivänä. Että sekin on jo niin kuin aika hieno niin kuin tolleen, että sitten kaikki kuitenkaan pääsee. Niinpä. Että siellä on joku keikka sitten pelin jälkeen ja sen muuta. Kyllä mä luulen, että Seppoon voidaan luottaa tässä. Seppo on hyvä hostaa ja hoitaa, mutta se vaatii ilmaisen, että joku ottaa asiakseen ja sitten se päätetään ja eikä ruveta perua. Niinpä. Seppolla on nyt aikaa, hän on eläkkeellä. Niin kyllä, kyllä. Seppo hoitaa. Mutta ei jututa siihen kauteen. Sitten sen jälkeen 10 kautta Sturvreetassa. Mikä sai sinut Sturvreettaan? No meillä oli semmoinen homma, että Cecilialla oli vakityöpaikka Tukholmassa SC-pankissa ja Baldrukki oli niin kuin hajoamispisteessä, että kaikki vanhat pelaajat oli lopettanut tai lähtenyt pois, että se joukkue oli näin sama. Että sinnehän mä olisin ihan varmasti mennyt, kun se olisi ollut vähänkin samanlaista. Ja, AIK halusi ja olisi hoittanut hyvät systeemit. Meillä oli vaan Baldrukissa silloin Baldrukin vuosina, niin joka vuonna pelattu playereita niitä vastaan ja tappouhkauksia tuli firman pojilta. Aikoon firman pojilta ja kaikkea muuta, niin jotenkin tuntui, että se paita vähän kutitti mun päällä. No Stuvret oli täällä Uppsalassa 45 minsaa junalla Tukholmaan ja semmoinen nuori joukko, ja milloin puumi, halli on täynnä ja sun muuta. Ja, asia tästä toiseen ja satsasi se joukkue paljon ja kirjoitin sopimusta, muuttiin Uppsalaan ja alku ei välttämättä ollut mistään satukirjoista, että puoliväli erää ja 3 kentän peliä ja niin kuin valmentaja tuli toisella kaudella, mikä halusi ottaa mulle potkut monta vuotta putkeen ja pelutti oikeata laitaa 3. kentässä ja ei löytynyt kulman roolia. Ja siinä oli vähän semmoisia kovia vuosia, mutta sitten tämä seuran hallitus olisi ollut 2008, sanoi, että nyt se on kyllä semmoinen homma, että joko coachi lähtee tai mä muistan, me oli välieräpeli 2007, ensimmäinen kotipeli Varberiin vastaan ja UNT, tämä paikallinen aamulehti, niin 2 sivun juttu, että Kohonen ei saa jatkosopimusta, ettei ole käyttöä. Ja välierä alkamassa, että mä olin pitänyt 10 palista, tai se coach oli pitänyt mun kanssa 10 palista ja kauhean aikana se soitti, että tuuppa hallille vähän ennen kuin paliisi. Menen sinne ja sanoin, että tämä oli vähän ikävä homma, että tätä tuli tälleen ulos, mutta mä en oikein levä sulle käyttöön. Mä vähän tuoksen siinä, että olet kyllä ainoa jamppa koko maailmassa, kun ei käyttöön levä niin kuin minkäännäköistä. Mutta Mirje, me istutaan täällä, että mä lupasin, kun mä tulin tänne, että tämä seura voittaa ainakin 1 mestaruun. Että, no, tässä olisi pelikohta, että tässä on koko kausi selitelty. No, se emmähän isi, että nämä seura hallitus ja ne rahaajat sanoo, että se on joku koutsi tai ne lähtee, että seura ei ehkä enää ole. Seuraavaksi kausi teki musta kapteeni ja sitten oli välierä ja sitten me voitettiinkin. Mutta ei tarvitsekaan saunua kimpassa koutsien kanssa, mutta ei ole ihan paras läppä tässä on kuitenkin se, että sitten kun se tuli takaisin siinä parin mestaruuden jälkeen, niin sitten se sai hoidettua mut täältä pois kuitenkin. Ja mä olin vielä se, joka sanoi seuran hallitukselle, että se pitää saada takaisin, pitää saada lisää kuria ja takaisin semmoista hommaa. Jämäkkyyttä siihen. Niin jämäkkyyttä siihen, mikä hänellä oli semmoinen. Mä sanoin, että niin kuin hyvä kakkoskoutsi, että vaatimuksessa korkealla. Ja päättämättä pelistä ei tajua ihan kaikkea. Mutta, niin mä olin puhumassa sitä silloin takaisin ja sit mä sain kyllä lähteä, kun oli iso polvileikkaus, mä olin 1,5 kautta pois ja hyppäsin puoli vuotta aikaisemmin kehiin, kun me oltiin hännillä, niin no sit se onnistui siinä, mitä se oli yrittänyt koko ajan. Mutta niin ei aina urheilussa mene silleen, kun itse ajattelee tai sun muuta, ja mäkin silloin oli kova paikka itselle, että olin kokenut, että seuralle annoin aika paljon, että vaikka ikinä pelaaja ei kirjoita sopimukseen 3 kohtaa nimeä, se on vain 1. Mutta aika silleen niin kuin
epäkunnioittavasti ne silloin tota, hoiti se asian tota, ja silleen, niin mitä he sanoivat, että 2007 oli ensimmäinen vuosi, sama coach sanoi, että mä oon loppu, että että no senkin jälkeen pari tämmöistä tuli pelattua vielä. Mutta silleen taas, että miettii, vaikka soitto tuli silloin, kun pelasi SPV:ssä, että tuuppas takkaasi kesken kauan, mutta tota, sanoin, että en mä mikään tuuliviiri ole, että mä oon luvannut jonnekin. Että jälkikäteen mietittynä, niin vaikka neuvottelin Stuulilta kanssa, jos sopimus oli valmiskin ennen niitä happoja hommia, niin näitä kahta viimeistä kautta, niin tälleenhän se piti mennä kuitenkin, että tota, ympyrä piirrettiin loppuun kotona tota, mä muistan, kun mä olin viikon verran ollut, tota, asuin Vaajakoskella Tölskessä kotona ja tota, viikon verran happeen kanssa reeneissä ja mä menin siinä Vaajalaan kauppaan, niin semmoinen 80-vuotiaat ihmiset tulee halaamaan ja sanoo, että kiva, kun Mika saat kotona. Ja eikä oltu kyllä lähituttuja tai tota, tututtuja vaan ja sen muuta. Niin kyllä se aika silleen niin kuin aika tota, silleen nöyrän kiitolliksi tekee, että ketä me ollaan, me vaajuskelaiset, ja et, tota, miten ylpeitä sitten me ollaan, mistä me tullaan. Vaikka onkin tuommoinen työväenluokan tota, työläis tota, prassialue, niin sanotaan. Ennen kuin mennään Mikan loppuuran vaiheisiin tai viimeisiin vuosiin, niin tota, käydään sitä ennen katsomassa kaupallisia tiedot. Menoauto Imatra myy ja huoltaa uudet Fiatit, Kiat ja Mitsubisit ja valikoimissa myös huippuhyvät vaihdokit. Menoauto Lappeenranta, uudet Fiatit ja lisää huippuhyviä vaihdokkeja. Vaihtoautot ovat menoturvatarkastettuja ja niin uudet kuin käytetyt mahdollista hankkia vaivattomasti menodiilillä. Imatra myös huoltaa, merkistä riippumatta. Menoauto Imatralla ja Lappeenrannassa, menoauto.fi. No niin, tervetuloa takaisin ja vieraanamme siis lajilegenda Mika Kohonen. 10 vuotta siis Sturvreetassa tuli päätökseen kauden 14-15 päätteeksi. Sen jälkeen 9 vuodeksi Seinäjoelle. Miksi ihmeessä? Pohjanmaalle. No tota, joo. Niin kuin puhuttiin, niin tämä päätös Stuvretan kanssa oli, mitä itse ajattelin, niin aika epäkunnioittava ja vähän niin kuin pustiin mun nilkoille siinä, että miten koheltiin. Ei se, että tota, mulla ei olisi ollut käyttöä tai mitään muuta, mutta tota, niin vähän siinä mietin, että mitä tehdään ja koin, että en ole valmis. Että tässä on vielä vuosia pelattavana ja kilometriä koettavana tällä kropaalla, vaikka oli vähän kinkuttamista jo kuitenkin. Mutta tota, niin. No happeeseen. Silloin halusi ja sillä kertaa asiat ei mennyt sillä tavalla, että tota, olisi ollut mahdollista tehdä sitä. Ja sitten Mikko, rakas pikkuveli, oli varmaan kyllä se päänimittäjänä siinä, että Koposen Tommin kanssa juteltiin sitten ja tota, asiat meni pirun nopeasti itse asiassa. Joo. Asiassa. Ja vuosi oli erilainen totta kai. Sitten pelattiin aika ylös alas ja Champions Cupissa hävittiin välierissä rankkaleilla. Ja niin kuin urheilusti aika hankala ja se oli mestaruuden jälkeen SPV:lle kanssa, niin varmaan joukkueena tota, ei oltu ihan niin hyviä, mitä joukkue voisi olla, mutta tota, pehmeiden arvojen puolesta, että tota, saa pelata pikkuveljen kanssa ja reissata eestakas Seinäjoelle ja ympäri Suomea ja tota, jutella elämästä ja uskonnosta ja politiikasta, urheilusta ja tota, parisuhteesta tota, ja lapsista. Niin aika tota,
aika upea vuosi siltä kannalta, että vaikka kauan oltiin. Olen ollut kuitenkin Ruotsissa, siinä oli ollut ja sain viettää aikaa Mikon lasten kanssa ja olla lähellä heidän perhettä silloin. Mielettömän positiivinen vuosi, vaikka urheilupuoli ei mennyt ihan silleen, mutta itse ajattelin, että olisin halunnut ja olisin ollut itsekin halunnut olla parempi tätä sille kaudella ja auttaa SPV:tä enemmän. Hienoja ukkoja joukkoja tänne, kovia poikia tekee hommia. Eikö se nyt en muista tarkkaan, eikö ole näin, että jos sehän ensisijaisesti pelasit pakkina silloin jo? Joo, siitä, että niin kuin... Eikö silloin ollut se Robocop jo silloin polvessa kyllä? Oli. Se oli ollut vähän hyvä tovikin, mutta pelasin silloin niin kuin vähän sentterinä ja pääsääntöisesti pakkina. Aina. En mä silleen ole ronkeli ollut, tai totta kai sentteri ajattelee, että on kuitenkin, mutta silleen miten joukkoita pystyy auttaa. Ja sitähän toi, mikä siinä? Niin, sitä toi itse asiassa just tuosta kaudesta Mikko kanssa sanoi, että ehkä Niko tietyllä tavalla yksi antoisimmista kausista oli juurikin toi SPV-kausi siinä mielessä, kun te saitte niin paljon viettää yhteistä aikaa siis niin kuin joka puolella siis niillä ajomatkoilla kuin tietysti pelireissuilla ja treenimatkoilla ja kaikilla muilla, että oli vähän niin kuin, voisiko sanoa, että paluu siihen niihin aikoihin, kun asuitte samaa katoalla ja samassa huoneessa ja tappelitte ja lauvoitte keskellä yötä varmaan johonkin mailla kanssa johonkin, kunnes iskä ja äiti tulee huutamaan, että nyt loppuu ne pelit sisällä, niin työ jatkoitte niitä samoja hommia varmaan sitten jossain lakeuksien hotelli käytävällä. Joo, kyllä se näin menee ja tässä on sekin, että Mikko pelasi 2012 viimeisen MM. Et meillä oli kuitenkin koko ajan, vaikka mä olin Ruotsissa silloin 2004 ja sen jälkeen pitosesta eteenpäin, niin me oltiin kuitenkin maajoukkueessa aina kämpiksi. Me oli niin leireillä kuin maattelussa. Sitten tuli 2012, Mikko pelasi viimeisen MM. Ja sitten sinne SPV meni kuitenkin monta vuotta, se on just niin kuin sanoit, niin vähän niin kuin siihen paluu vanhaan ja totta kai molemmilla omia lapsia ja sun muuta, mutta mä muistan kerran, oliko kotikisa 2010, niin välierää edeltävä yö, niin nykky tulee koputtaa yhä aikaa meidän huoneeseen, että saatana hiljemmoinen. Me oltiin rankkukisoja kansareilla siinä huoneessa, piti selvittää kumpi on kovempi. Joo, se on. Sitä voi, pojat on poikia. Joo, ja kyllä sitten nykytiessä mä ajattelin, että nyt kun välierä ja nyt pitäisi vähän unta ja kaikkea muuta, mikä on tärkeää, niin kyllä sitten ymmärti, ketä me ollaan ja minkä takia, mutta sitä ajattelin vaan, että se meni vähän kovaksi se homma, että sitten jos naapurihuoneesta porukka heräilee, niin se on totta kai huono asia. Asioita oli vieläkin selvitettävänä meidän välillä, niin ne sitten selvitettiin silloin yöllä. Itse asiassa Mikko kertoi hyvä tarina. Olisiko ollut joku 90-luvun loppupuoli, ja sinä olit saanut jonkun maajoukkuekutsun, ja sitten olit pihapeleissä, ja Mikko jostain tilanteesta hermostui niin kovin, että en muista, ajoiko se siltä vai osuiko se joku mailla tai joku niin pahasti, että pelkäsi, että siltä lähti näköä silmästä. Muistatko tilannetta? Muista. Vuosi on 98, MM-kisat Prahassa. Viikkoinen MM-kisat, toukokuun viimeinen viikko oli MM-kisat. Viikkoinen MM-kisat, niin taas tuli joku selvittämätön homma, että kumpi on kovempi. Ja 1-1, 2 maalia ulos ja jotain siinä tapahtui, siinä tuli jotain häsmäkkää ja Mikko sitten puolitahallaan suuttuneena niin ampui siitä sitten maasta vähän silleen painavammin ja sitähän lenti kiviä ja kivilen silmään ja heti kun se osui niin Mikko säikähti ihan törkeästi ja mä itsekin säikähin, että nyt taisi mennä ensimmäiset MM-t pelaajana niin kuin ohi. Mutta toisaalta sitten mä sanoin kanssa, että mä johin sitä peliä 3-1, että
Niin, että et vaikka olisi mennytkin MM, niin mä olisin ollut kuitenkin kovempi kuin Mikko. Niin. Että siinä mielessä. Mutta joo, tämä saattaa kuulostaa aika hurjalta, että 98 mäkin olin kuitenkin reilu 20 jo silloin. Niin, mutta ja viikko ennen MM-kisoja. Mutta pihapelit ja kilpailu on niin kuin veressä. Et, ja kyllä mä en tiedä, muistat sä siltä kaavalta, kun pelattiin. No silloin mä en sanonut Tölskistä, mutta meillä on ollut pitkään semmoisia, että tuossa niin kuin kesällä, kun on off-systemi menossa ja sitten ollaan kavereiden kanssa iltaa viettään, niin sitten Tölskään meidän talolle saunaan vielä sitten loppuun yöstä, niin aina pihapelit käyntiin. Kerran naapurit tuli siinä vähän sanomaan, että ja kiltisti, kun totta kai tietää, ketä ollaan ja minkä takia, mutta vähän kiltisti sanoi, että niin taas menee puoli pusikkoa menee uusiksi tästä meidän puolelta, että kun vähän taklattiin ja kun se kilpailu on oikeasti sitten kova, että se ei ole mikään ihan semmoinen niin säätäkänniemimeisinkin. Niin. Ei ole mikään sellainen kaikki pelaa, kaikki katsoo MM-kisoja. Siellä niin viidakko sää. Kyllä. Ja niin kuin kilpailu sinne, että kumpi on parempi. Niinpä, se kuuluu asiaan. Ennen kuin mennään tuohon viimeiseen kauteen, joka tietyllä tavalla luuppaa tänne koko sen urasi seurajoukkueessa, niin puhutaan hetki noista maajoukkueista. Ensimmäiset maajoukkuekomennukset, sinulla on tietysti jo 90-luvun puolelta ja tällä hetkellä siis eniten, siis maajoukkue paras pistimies sekä eniten otteluita pelannut pelaaja. Minkä näköistä roolia tai kuin isossa asemassa niin kuin Suomen sinivalkoinen paita sinulle on? Isoin kunnia, mitä urheilija voi saada. Niin kuin itsellekin, niin salibändi on ollut ammatti ja on edustanut montaa eri hienoa seuraa ja sun muuta. Niin. Kyllä aika monta vuotta puhutaan vaikka sen 2010 jälkeen, mikä oli viimeinen vuosi, kun kroppa toimi niin kuin se suunnilleen pitää, niin siitä kuitenkin mentiin vielä sitten 7 vuotta, 8 vuotta, niin kelillä kun kutsu tuli, niin isoin kunnia ja sydämen asia edustaa ja kilpailla Suomen puolesta ja hienojen ukkojen kanssa että vähän jäi tuossa itsellä maaotteluita kuitenkin sitten ne, mitä jäi, niin tuli se iso viimeinen polvileikkaus ja se masennustauko, eli 2 peräkkäistä vuotta. Ja niihin MM-karsintoihin, niitä Ranskaa, Italiaa ja Espanjaa vastaan, niin aina on kerran tainnut olla mukana. Ne kai oli vähän nuorempia ukkoja hommia, mutta olisin kyllä lähtenyt, mutta sille ei jäänyt vähän niin kuin peliä pelaamattakin, mutta totta kai ymmärtää sen, niin kuin, että aika monta maattelua on tullut pelattua ja MM-kisoja 11 ja pelataan 2 vuoden välein, niin olen pystynyt pelaamaan aika pitkän ajanjakson maailman korkeimmalla huipulla, että silleen totta kai ylpeä asiasta. Ja niin kuin aina menee, että kun ura kääntymässä loppuvaiheeseen ja ihmisillä pitää ja saa olla mielipiteitä ja media on mukana ja muuta, niin kyllä mä ihan rehellisesti sanottuna enemmän ylpeä mun viidestä viimeisestä pelivuodesta kuin esimerkiksi 2004-2010, mikä oli niin kuin iältään primea ja kropaltaan ja kaikkea muuta ja pisteitä tulee ovista ja ikkunoista. Ne viimeiset vuodet, mitä se vaati niin kuin painoa ja reenaamiseen ja perheestä erossa olemiseen ja maajoukkuessa rooli muuttui totta kai ja vähän silleen, niin kuin vaikka itteensä häirinyt, niin perhettä häiritsee, että paskaa tulee ovista ja ikkunoista ja miksei se lopeta ja sun muuta, niin kyllä mä siitä ylpeämpi olen, että ja jos joku lajista jotain ymmärtää, niin ja jos ei vertaa mua itteeni siihen mun vanhaan tai nuoreen itteeni, niin
kyllä mä aika paljon joukkoita pystyy auttamaan, vaikka se olikin sitten erilainen. Mm. Ihan kentällä vaikka pystyin sopeutumaan niin kuin siihen. Siihen totta kai se vaikeuttaa siihen, että jos on semmoinen liikkuva pelaaja ja tehokas pelaaja, että jos sulla on vain yksi jalka, että toinen polvi ei toimi, niin sä et karkuun hirveästi pääse. Ei pääse. Muu keino kilpailla. Mikä on sellainen ultimaattinen huippuhetki, mikä tulee maajoukkueesta mieleen? Onko se ensimmäinen MM-kulta, onko se 2008 Bratislava? Joo, 2008. Bratislava. Ja sitten tietysti itse, mitä muistan, niin olin paikan päällä katsojan roolissa, niin Hartwall Arena 2010. Onko nämä jo kotikisat? Ja ne kaikki vuvut siellä ja hirveä huuto. Mikä on se maajoukkueen niin huippuhetki, mitä muistat? No, tämä on ihan hirveän vaikea aina laittaa niin järjestykseen. Mm. Sitten on ihmisiä ja ne ihmiset tekee sen, niin sen matkaa, kenen kanssa on toiminut. Mutta kyllä jos yhden pitää valita, niin kyllä se 2010 vuosi on silleen niin kuin, on niin spesiaali muutenkin, että voitettiin Stuvelten kanssa ensimmäinen mestaruus ja Champions Cup ja sitten kotikisat, mitä kerroin, pistin vähän juttelettiin, sanoin, että se tunnelma, mikä siellä oli ja se joukkue, mitä se runko oli ollut pitkään yhdessä, että ne on niin kuin ne kisat, että ei ole epäselvää, kuka ne voittaa. Silloin me oltiin kyllä niin paljon parempia ja olisi löytynyt pari pykälää sinne finaalissa lisää, jos olisi tarvinnutkin, niin se 2010 on kyllä silleen spessu, että taas sitten niin kuin jokainen maajoukkueperiodin ne kaksi vuotta, niin ne on vähän niin kuin omia tarinoita. Tunteikkaa on ihan yliumasti se viimeinen 2018, että niin kuin äsken sanoin vähän, olin laittanut niin paljon itteeni liikkoon ja penkitin itteeni 3 kertaa sen finaalin aikana ihan sen teki vaan, että mä en 2 vuotta reenannut. Mä en reenannut vaan, että joukkue voittaa ja joukkueelle on parasta. Et se on aika pitkä matka siitä, kuka mä oon, että itteeni rupeen penkittämään. Ja yhden finaalipäivän aikana 3, niin se on kova. Ja se viimeinen kerta oli se, kun Kuitunen Samu tuli koputtaa, kun 2 minsaa jäljellä nyt kentälle. Ja taas kerran ne viimeiset MM, mitä ei kroppa enää kestä, niin mä itkin ihan valtoimena, että kaikki tuli se monen vuoden työ ja tuska ulos, että ei ollut asiaa mennä kentälle siihen loppuunkaan. Juhis mut tuli hakemaan sitten jonkun ajan jälkeen, kun ajat oli juhlitus kentällä, koska on se eepi ympärillä, niin juhis tuli mut sitä hakemaan ja ei se itku siihen minkään loppunut. Mutta se oli kyllä varmasti tunteekkaan tolleen noin ja se oli se viimeinen sitten. Mutta ne on aina vähän erilaisia. Et ensimmäinen ja missä yhteys? Alo? Mika? Menoauto Imatra myy ja huoltaa uudet Fiatit, Kiat ja Mitsubisit ja valikoimissa myös huippuhyvät vaihdokit. Menoauto Lappeenranta, uudet Fiatit ja lisää huippuhyviä vaihdokkeja. Vaihtoautot ovat menoturvatarkastettuja ja niin uudet kuin käytetyt mahdollista hankkia vaivattomasti menodiilillä. Imatra myös huoltaa merkistä riippumatta. Menoauto Imatralla ja Lappeenrannassa menoauto.fi. No niin, pienten teknisten haasteiden kautta päästään sitten
eteenpäin, mikä tuossa kertookin noista maajoukkueen huipputapahtumista, ja tietysti se tunteikkaan oli se jäi viimeisiksi tietysti se 2018 kisat, koska sitten 20 kisat piti pelata, mutta ne pelattiin 21 nyt joulukuussa, eikö? Kyllä. Joo, ja sinne vähän ovi aukesi sitten, vaikkei mennä asioita eilen, niin ne kun siirtyi vuodella, niin mä koin, että mulla olisi aikaa vielä kuntouttaa, mihin varmaan päästään tähän myöhemmin, tähän akillestanteen katkeamiseen, mutta näin ei ollut tarkoitettu. Joo, mutta siis urasi päättyy siis kaudella 2018-2019. Ikuisesti rakkaa seurasi Jyväskylän Happeen paidassa, ja siinä välissä tietysti 2 vuotta kerkesit myös jälleen pelata Ruotsissa, mutta siinä vaiheessa silloin aikoina, kun lähdit maailmalle ja tietysti monia kymmeniä tai siis satoja otteluita ja kymmeniä kausia pelanneet ulkomailla, niin oliko aina mielessä, että tämä tietyllä tavalla saaga päättyy Happeessa? No ei tässä ei ollut. Tämä oli just sitä varmaan mitä, että elämä johdattelee tai sattuman kauppaa on ja niin kuin asiat menee vaan silleen, miten pitäisi mennä. Että kyllä se mulle oli se 2004-2005 tämä meidän yhteinen kausi, milloin mä mietin, että se on se, niin kuin, että sitten mä oon niin kuin suht tyytyväinen, että kaikki peliin se vuosi ja ei välttämättä kotiin tullakaan sitten. Mutta tähän Stuvretasta tuli kuitenkin sitten, niin kuin, jos Baldurki oli niin kuin mulle niin kuin huippu-urheilu ja kilpailu korkeakouluun, niin Stuvretta muuttui silleen kuitenkin, että mä ehkä saatoin olla jo sitten opettaja siellä huippu-urheilun korkeakoulussa, ja se matka oli vähän erilainen, että se jatkuu vieläkin, että 10 vuotta ja 6 mestaruutta ja 4 Champions Cupia ja sun muuta, niin itse asiassa silloin Helsingborgin viimeisen kauden jälkeen niin neuvottelin Stuvretan kanssa ja sopimus oli melkein valmis ja ne rupesi sitten jänkää ja vänkää ja heiluu ja kaiken näköistä tapahtui ja otin vähän taas itteeni ja aloin oikeasti miettiä, että olisiko se sitten tässä näin ja taas kerran kesällä silloin mentiin perheen kanssa Jyväskylään käymään ja taas kerran Leho Mikko puuttui, rakas ystävä puuttui asiaan ja sanoi, että no perjantai, tuu käymään, et ole vielä lopettanut, tuu käymään reenissä. Ja, meni reeneihin ja en ollut silleen reenannut kesää niin kuin huippu, niin kuin aikaisemmin olin tehnyt tai huippu-urheilija tekee ja sun muuta. Ja kävin sen loma-aikana 2 reenissä ja tultiin Ruotsiin ja Leho sanoi, että pitäisikö kuitenkin tulla kotiin. Ja Kaukon Pete Jacki soitti kans, kun oli urheilutoimenjohtajana ja pelaajana sinne. No sitten siinä tapahtui toinen rakas ystävä Nikkilän Tommi, oli aluepäällikkönä silloisella Smilella ja rupesi soittelemaan sponsoreita ja tuttuja läpi, että jos järjestys. Ja, no niinhän se meni ja pääsin sinne kuntoon kauan aikana ja sillä kauan oli tässä MM-kisatkin nämä, mistä puhuttiin. Joo. Ja taas kesällä mietittiin, no mitä sitten, ja tolleen noin, että ei kyllä vuosi vielä pelataan, ja Happeissa nimenomaan. Ja sitten toisella kaudella silloin joulukuussa tämä jänne meni karun kaunilla tavalla ambulanssilla puura Sipoossa maan alla. 111 katsojaa, epäilen, että oli kyllä vähemmän. Ja meillä ylivoima. Ja joo, ei kyllä siis niin kuin en missään voinut ajatella, mutta kyllä se mulle selvisi silloin ensimmäisen kauden aikana ja silloin Happeessa ja niin kuin Lehon kanssa saunassa puhuttiin ja Tommin kanssa ja Mikon kanssa ja oma isä ja totta kai se siinä kaikkien kanssa, niin se oli niin luonnollista, että näin se piti mennä. Mm. Ja pelasi itse asiassa ihan hyvän kauden vielä se ensimmäisen, että taisin voittaa pakkien pistepörssiin ja vaikka on liian vanha ja liian hidas ja olisi pitänyt lopettaa aikaa sitten. Ja
että hävitti Oiles sille silloin sekin mittaa ne puoliverät 4-0. Nuori ja nälkäinen Oiles pyyhki 4-0 yli, mutta näin se piti mennä, ja ehkä jos mietitään, niin näin se piti mennä se lopetuskin, että jälkeenpäin, kun lähes kaverit on sanonut, että kyllä mä jonain päivänä olisin varmaan halvaantunut jotain muuta kentälle, kun en mä itse silleen pysty lopettaa. Että ei mulla ole semmoista satumaista lopetusta, että pelaa sen viimeisen pelin ja voittaa jonkun ison pokaalin joukkueen kanssa ja kannetaan kultatuolissa pois ja joku tekee patsaa jonnekin ja kirjoitetaan lauluja, niin ei ole syy juttu. Ei, lähtee sitä pelistä ja se ei tule ikinä silleen häviämään, että sitten tämä akillesjänteen katkeaminen ja kropan silloin ja nykyinen olotila ja ikä, niin kovasti koiti tapella tuulimyllyä vastaan ja sitten yhtenä päivänä mä olin silloin hyppäsin Stuuvretan valmennukseen mukaan ja kuntoutin itteeni MM:iä varten ja tulevia pelikausia varten. Oltiin Wiesbadenin reissulla ja vähän väsyneenä heräsin seuraavana päivänä ja silloin mulle vaan niin valkeni, että ei tässä ole niin mitään järkeä. En mä marita nyt 8-9 kuukautta, ei pysty ottaa askeltakaan juosta ja koittaa tapella tuulimyllyä vastaan ja sattuu joka paikkaan ja mitä ei tapahdu kroppaa vastaan reeniin. Sitten mä vaan tajusin ja soin parit puhelut ja itkin sen päivän sinne. Se oli siinä. Karun kaunista, niin kuin se pitää ollakin. Se on kyllä karun kaunista. Minkälaiset, nyt olet tietysti pystynyt jäsentämään jo asioita niin kuin jonkunnäköiseen järjestykseen, mutta minkälaisia niin kuin tuntoja siinä kävit läpi niiden Siis se ensimmäinen päivä, siis ja mä luulen, että tähän helpotti se, että olihan mä niin kuin sanoin, 2010 on viimeinen kausi, että mun polvi oli kipeä, mutta mä pystyin liikkuun ja kääntymään ja tekee ihan niin kuin mitä mä haluan. Hmm. Että 2010 kauden jälkeen niin se on ollut enemmän vähemmän semmoista nilkuttamista ja se on kuitenkin raskasta silleen, vaikka kipu on kaveri, ne leikkaukset ei auta hirveästi ja polvituki auttaa, mutta sehän vie liikkeen ja niin kuin ikää tulee, niin palautuminen muuttuu ja niin kuin kaikki silleen, niin ehkä mä olin kuitenkin silleen vähän pystynyt tähän pelottavaan asiaan valmistautumaan ja sitten kun se oli niin helvitellinen se mun kuntoutusyritys siinä, että mä tajusin itse, että ei se ole mitään järkeä. Mä tiesin, että mä voisin vielä pelata, niin kuin, että mä kestäisin löylyt SSL:ssä tai Suomen liigassa, mutta ei siinä ole mitään järkeä niin kuin itsensä tappaa siihen, että kun niin moni keho-osa on jo ihan valmis. Niinpä. Niin se ensimmäinen päivä oli niin kuin pirun tunteikas, että mä niin kuin oma perhe ja sitten oma perhe totta kai Mikko, isä ja äiti ja sitten lähimmät kaverit silloin soiti läpi sen aikana ja pandemia päällä ja kuitenkin koin velvollisuudeksi vaikka itsellä hirveätä tarvetta, että niin kuin palvella lajia, että joku mediahomma pitäisi tehdä ja sitten mummo ojalla ja sitä kautta hoidettiin tai he hoiti kyllä aika upeasti, että lajikin sai jotain sitten siitä lopetuksesta ilmoituksesta, mutta mä halusin, että siinä menee vähän aikaa vaan ennen kuin mä olin päättänyt, ennen kuin mä tiedän, että mulla on jotain järkevää sanottavaa, kun mä tiesin, että matto lähtee jalkojen alta, mutta paljon paremmin se meni, mitä mä niin kuin uskasin ottaa. Niin, eikö ihan perseestä, että ei pysty pelaamaan. Siis mä valehtisin, mä sanoin mitään muuta. Tämä valmentaminen on ihan piru hienoa hommaa ja varmaan niin kuin lähimpänä sitä niin kuin itse pelaajahommaa, mutta ei lähelläkään sitä ei, samaa. Ei se ole sitä samaa. Ei se vaan ole. Ei. Sitä niin kuin peli on peliä. Kyllä. Itse niin kuin tekijän rooliin niin sanotusti. Kyllä. Ja sitten hienoa valmentamista totta kai, että pystyy auttamaan yksilöitä niin kuin ottaa nopeampia steppejä uralla. Ja samalla lailla se valmentaminen on kilpailua, mutta
ihan niin kuin valehtelisi, jos väittäisi, että ei olisi perseestä, että pelit on loppunut, mutta tota, paljon paremmin mennyt, mitä uskoisin ajatella. Miten tota, niin, onko se jalka nyt kunnossa? Tai sanotaan, että jonkinlaisessa kunnossa? Ei, se iä. Akillesjänne on suunnilleen 40% sadasta. Ja se on niin, se on 1 millin paksuna sieltä alalta, että tähän tulee menee katki jos mä, mutta et ei ole silleen niin kuin palautunut ja polvihan ottaa, että milloin vaan tilaa se ja tota tekonivelleikkauksen. Okei. Okay. Ja selässä kolmevyö on vähän niin kuin nihkeellä. Mutta ei ole, tämä ei ole itkuvirsi, että tota, niinpä. Saisin aikakoneessa mennä tota ajassa takaisinpäin, niin tekisi ihan samalla lailla, että ei. Niinpä. Mun valinta, mun elämä ja tota, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, niin on sanonut elää rikasta elämää ja on kiitollinen, pelkästään kiitollinen ja onnellinen, että on saanut tehdä matka ja tavata esimerkiksi niin kuin teikäläisen niin kuin tässäkin. Kyllä. Minkälaista, tota, onko se sitten tämän hetken liikunta ja muut, niin onko se sitten ihan jotain kevyttä tota, vai mitä niin kuin viikoittaisia askareisiin tällä hetkellä kuuluu? No tota, puntilla käyn. No, nyt en ole käynyt oikeastaan silloin lämpöleiriten jälkeen, niin ei oikein mitään. Tota. Mutta juosta ei oikein pysty. Että padelia yritän pelata silloin tällöin, mutta jänne kipeytyy ja selkä kipeytyy paljon. Ja golfi on sydämen asia, että golfia koittaa, mutta tota, mut siitä ottaa selkä vähän itseensä. Tota, punttia ja kävelylenkkiä. Ja nyt tota, vähän pitäisi katsoa nyt, jos vähän parempaa kuntoon saisi kroppaan, niin ikämieskiekko olisi kiva, että juosta ei pysty enää tota, hirveästi. Ikämieskiekko olisi kova. Ottaa pitkää liukua ja lättyä. Pitkä liukua. Eli back to basics. Back to basics. Kyllä, nimenomaan. Ja siinähän, niin kuin, sen takiahan juurikin toi esimerkiksi Jaromir Jagr pystyy pelaamaan tota, pitkää uraa, koska toi jääkiekko versus salibandy, niin siinä puuttuu se, tota, tai siis puuttuu se niin sanotusti kitka. Niin, niin, se iskunus, että tota, se on niin paljon kevyempää niin kaikille kropalle tuo jääkiekko, siis silleen niin kuin, näin niin kuin repivän liikkeen kannalta, kun tässä salibandy on hyvin raju touhu. Kyllä, ja sitten kiekossa on ehkä, se on vielä fyysisempi laji, niin sieltä tulee niin kuin pelityylin mukaiset hommat, ne että taklaa paljon ja sähisee, niin totta kai siinä on, prosentit nousee, että ura ei ole välttämättä niin pitkä, mutta tota, niin kuin Jaagerikin, mitä on kuullut, niin aika kovasti tekee hommia kroppansa kanssa, kun tota, on tämmöinen suht nuori vielä, niin mutta tota, pelityylikin on semmoinen, että kun on pehmeät kädet ja tietokone niin, ja vähän koko, niin tota, mutta mun mielestä silleen hienoa nähdä tota, että niin kun puhutaan pelaajien urista ja sun muista, niin sehän on jokaisen oma valinta, miten pitkään ja mitä tekee ja miten paljon se on niin kuin, miten paljon sä oot valmis maksaa sitä hintaa. Et tota, ja puhutaan meidän lajista salibändistä, kun omalta kohdalta, että on pelannut ammatikseen niin pitkään, niin aika etuoikeutettu silleen, mutta kun monella se on se, että on koulut ensin ja sitten työt ja sitten tulee tyttökaverit ja perheet ja on lainaa ja sun muuta, niin totta kai se hankaloituu se, että miten kauan sä oot perheestä erossa ja lajihan menee koko ajan enemmän eteenpäin silleen, että on paljon puoliammattilaisia ja ammattilaisia, mutta se niin kuin todellisuus laajemmin ei ole sitä, että tota, sun pitää oikeasti satsata sun aikaa ja jättää jotain muilta pois, että pelaat huipputasolla ja reenaat, kun lajista nykyään reenataan kuitenkin niin kuin huippu-urheilijat, että ne määrät on semmoisia. Mutta silleen niin kuin mun kohdalta, että tota, niin pitkään kuin pystyy. Ja mä en olisi pelannut tota noinkaan pitkään, jos mä en olisi kokenut, että mulla on annettavaa että mä en olisi semmoisella tasolla. Kyllä. Se on se juttu, että mun kohdalta mä en taas ymmärrä ihan täysin niitä, että lopettaa nuorena niin kuin huipulla, että mä haluan lopettaa huipulla. Mä kunnioitan sitä, että se on heidän päätös, mutta mä en sitä niin kuin ymmärrä, että kun mä tuun niin erilaisesta maailmasta, että tota, mä oon sanonut vastaan nyt viimeiset 8 vuotta, että no mitä todistettavaa sulla on ja miten sitten, kun sä et ole enää nyt yhtä hyvää ja
Niin mä en ymmärrä sitä puhetta niin kuin ollenkaan. Tähän oli kysymys. Mietin sitä, että kun kerroit jo aikaisemmin sitä, että niin kuin lehdissä kirjoittaa, mitä lehdet kirjoittaa, ja niin kuin tulee tietyllä sitä kritiikkiä tässä viimeisten uran vuosien aikana, niin miten sä itse suhtaudut ylipäätänsä niihin, että tuleeko siihen sellainen niin kuin, että vähän niin kuin, että no en tiedä, vai tuleeko siihen, että vittu mä eikä näyttää näille saatana epäilijöille. Miten sä itse käsittelet tilanne? Mulla ei ole ikinä niin kuin ne ulkoiset paineet. Mä en ole ikinä kokenut silleen paineet. Mulla on ne omat odotukset itseensä ja ne niin kuin vaatimus, se on niin korkea. Niin. Mutta se, mitä tapahtuu uran loppuvaiheessa, niin kun lapset kasvaa ja ne lukee lehtiä ja katsoo telkkaria ja niillä on kavereita ja kaverit puhuu ja vaimosta Cecilia, niin kun he ottaa itseensä, että tulee niin kuin, mennään niin kuin vähän rajojen yli. Niinpä. Niin sitten mulle tulee silleen vähän piikit esiin ja tämmöinen suojeluvaisto. Mutta on esimerkiksi 2016, niin M-finaali silloin Riikassa Latviassa ja me voitetaan mestaruus. Mä tein voittomaalin siinä M-kitoissa. Että Japehän totta kai torjui ja Miklu teki maalin sen jälkeen, mutta se on niinku ottelun voittomaali, niin mä saan vastailla pelin jälkeen, että pitikö mulla olla mukana joukkueessa. Ja on se vähän silleen, niin kuin, että mulla on aina kunnioitusta niin kuin median kohtaan ja kaikkia, ketä toimii lajin parissa ja niin kuin kaikki kuuluu. Mutta kyllä mä silloin tällöin niin kuin tämmöisellä ujolla pojalla niin käy mielessä, että päähän vai mahaa. Että niin kuin, mitä helvettiä te on puhuttu. Ettekö te katso, mitä tuolla tapahtuu. Niin kuin, en ole sama pelaaja, mitä oli, eikä mun tarvitse olla. Niinpä. Enkä olisi pukenut siinä. Niin kuin 2018 maajoukkuepaita, jos mä tiedän, että mä pystyn kentällä ottaa joukkuetta. Vaikka se ei olekaan enää ykkössentteri tai olisin senkin hoitanut, niin mä sanoin coachille, että kyllä mä senkin hoidan. Mutta silleen vähän jännää, että saa niin kuin, ei saa, vaan niin kuin, tulee se mikki tuohon pelin jälkeen nenä eteen ja peli on mennyt ja kaikki on näkyvillä, mitä olet tehnyt. Se ei niin kuin riitä ihmisiä. Niinpä. Että kun ne vertaa siihen varjoon, mitä sä oot ollut, mikä on kunnioisuus. Aika harva, puhutaan kiekossa, niin siellä on Gretzkit ja Pudiks ja Maradonat ja nuo muut, niin niitä verrataan niin kuin itseensä, mutta yleensä niin kuin verrataan muihin pelaajia, mitä sä oot tehnyt ja niin kuin se että sulla on tossa noin, että tuo on suunnilleen arvostunut, mitä oot pelannut, mutta se ei vaan niin kuin riitä. Niinpä. Et ei mulla silleen, että mä oon aina kääntänyt tuommoista niin kuin vähän pensaksi. Joo. Aikaisemmin uralla ennen lapsia tai muuta, niin mua ei olisi kiinnostanut silleen. Ja jos mä saatun kuulee jonkun homman, niin se on kyllä pensaa niin kuin mun liekkeihin. Ja mä varmasti niin kuin todistan sen niin kuin asia eri lailla, mutta se ei ole niin kuin paine. Että sitten eroan loppuvaiheessa se kääntyi siihen, että mä rupesin niin kuin isänä ja aviomiehenä, niin se rupesi käymään vähän silleen, että mä olin ehkä vähän lyhyempi haastatteluissa ja vaikka olin kunnioituksella ja vastailin niin kuin normaalisti, niin vähän oli silleen piikit kuitenkin ulospäin. Ja kyllä mä jälkeenpäin sanoin, että kyllä siinä mentiin vähän kuitenkin rajojen yli. Ja se on niiden duuni, mutta niin kuin on sen tymän kautta voittomaali M-finaalissa rankkareilla, niin että pitikö se olla joukkuessa mukaan? No on sitten vähän tyhmää. Siis sanotaan, että se on sellaista, niin kuin, mitä minä nyt sanoisin, toimittajalta, siis vaikka en olisi toimittaja missään tapauksessa, en minä nyt lähtisi kysymään keneltäkään yhtään mitään, että niin tollaisia kysymyksiä. Tietä vaan sellaista sivistymättömyyttä, että nyt lähdet Jumalalta kysymään tollaisia, mutta vaikka olet niin, käytynyt toimittajakoulua tai et. Kyllä joo, ja mä ymmärrän sen, niin kuin, ja nykypäivänä niin TV kuin elämän hektisyys, niin kuin Instagram, Twitter, semmoista niin kuin nopeata tälleen tapahtuu asioita. Ja media on muuttunut ihan hirveästi siihen klikkien ja tykkäysten etsimiseen ja skuuppeihin. Kyllä mä niin kuin ymmärrän se, että en nykypäivänä haluta kirjoittaa, että oli hieno jääkiekko-ottelu Lappeenrannassa ja Saipa voitti 3-2. Että mieluummin odotetaan niitä, että joku kärähtää ratissa tai tekee jotain tyhmää, niin niistä kirjoitellaan sitten niin kuin monta sivua. Niin, Ne myy paremmin, niin, ja tämä maailma on muuttunut vähän tämmöisessä, mutta sitten silleen, niin kuin, että joo, mä ymmärrän sen, että vertaillaan johonkin, ja mä ymmärrän, että joku on vanha, ja mäkin olin niin monta vuotta niin kuin tuo polvekas kitkutellut, ja se huoli tai semmoinen, että ihmisiä kiinnostaakin se.
Mutta sitten taas se pelin lukku siihen hommaan, että jos se nyt kuitenkin vielä kestää, niin kuin vertailu tässä maailmassa, niin ehkä se pelin jälkeinen, pelin jälkeinen kysymys on silleen vähän huonoa pelilukutaitoa, että olisi kysynyt se aikaisemmin niin ja koittanut löytää jotain sitten tai muuta, mutta se kuuluu asia, eikä se... Ei no se joo, niin kuin, se on. Ei se, ei se jokainen hoitaa hommansa ja urheilun pitää herättää niinku tunteita niinku faneista, kyllä. Ja jokaisella saa olla oma mielipide, että kyllä varmaan nyt Hartwallillakin, niin mitä siellä oli se 11 000, niin oli katsomusta varmasti melkein jokainen parempi koutsi kuin Nykky tai joku muu meidän Suomen penki. Mikä on hieno asia urheilussa. Mutta sitten taas aina pitää katsoa asioita vähän niin kuin asioiden taakse ja oikeasti mitä tapahtuu, eikä kyllä. Se vaan, että tulee joku semmoinen mielikuva tai... Se on, siis teet niin tai näin, niin se on aina jollekin väärinpäin. Ja niin kuin sanoit, niin siellä oli se ihan varmasti löytyy siis niin kuin, parempia valmentajia, aina löytyy katsomosta ja parempia pelaajia löytyy varmasti, ketkä on jätetty kotiin, kyllä. Koska ne ei mahtunut joukkueeseen. Ja mutta sehän vaan kertoo tietysti, urheilu on niin äärimmäisen, siis sen asema osana yhteiskuntaa ja sen rooli ja moniulotteisuus on sellainen, että se herättää niin paljon tunteita ja laidasta laitaa ja mikä on äärimmäisen hyvä. Ja sitten niin kuin, tietysti pitkä ura tehneenä olet niin kuin julkisessa ammatissa, sanotaan näin, altistat itsesi palautteelle ja tietyllä tavalla se kaikki ne edesottamukset siellä kentällä, niiden kautta sinut joko tuomitaan tai nostetaan jalustalle tai muuta. Et se on sellainen ammatti, jossa niin kuin, jos ei, if you can't stand the heat, get out of the kitchen, niin kuin sanotaan. Et, siellä on vaan pakko, se on, niin kuin, se on pakko niin kuin, kasvattaa nahkaa paksummaksi, jos meinaa niin kuin huipulla. Ihan päivänselvä asia. Ja tuo kysymys, mikä niin kuin mä katson urheilutilaa nykyään, niin mä oon vähän huolissaan siitä, että urheilusta tapetaan se tunne pois. Että no ihan samaa mieltä. Tehdään vähän silleen, niin kuin, että tämä on kaksijakoinen homma. Että niin kuin mä koitin miettiä, että en varmasti ole täydellinen ihminen millään muotoa, mutta koitin miettiä sitä, niin kuin, että mä oon kuitenkin esimerkki meidän lajille, mä oon esimerkki nuorille pelaajille ja tietyt asiat niin kuin pitää hoitaa tietyllä lailla ja niin kuin, se ei-urheiluelämä sitten, niin ne hoidetaan sitten eri paikassa tai muuta. Mutta silleen niin kuin, sitä tehdään niin hirveän älykästä jollakin muotoa, että pitää käyttäytyä jollain tietyllä tavalla. Ja mä en tarkoita sitä, että tuolla huuellaan ja syytellään ja haukutaan ja asiat luo yli, niin se on sitten huono esimerkki näille nuorille pelaajille ja nuorille töille ja pojille, jotka haluaa katsoa ylöspäin ja haluaa harrastaa, mutta kyllähän urheilu, mistä me puhutaan tässä koko ajan, niin urheilu on tunnetta. Se on semmoista jotain niin kuin jokaisen omaa valintaa, että sitä ei saa tappaa sitä tunnetta. Mm. Että vaikka säännöt pitää olla ja tämmöinen niin kuin käytösnormikin, mutta ilman tunnetta niin urheilu ei ole sama asia. Että ja nyt kun kaikki on kaupallistunut, niin urheilu kuin koko muukin maailma asia tai mikä tahansa onkaan, niin vaikea sitä on myyä, jos se tunne otetaan pois. Enempää sä voi niitä raketteja ampua ja sillä räjähtää silloin tulta. Ja se peli pitää olla keskiössä. Niinpä. Ja peli on niinku taitoa, tunnetta ja kamppailua ja kilpailua ja inhimillisyyttä. Että niinku, tiedätkö, niinku semmoista huippuosaamista ja epäonnistumisia. Tämä on niin kuin mitä me ihmiset ollaan, niin siitä mä oon vähän huolissaan, että ollaan menossa huonoa suuntaan. Niinpä. Minkälaisen, tässä kun pikkuhiljaa lopetellaan, niin minkälaisen kaikille tuleville Mika Kohosille, niin minkälaisen neuvon haluaisit antaa? Oi, rakastakaa mitä teette. Harrastakaa monipuolisesti ja niin pitkä kuin mahdollista. Leikkikää, kokeilkaa omalla ajalla. Tehkää kovasti töitä, kun on sen aika. Töitä on sanana väärä, mutta harjoitelkaa kovasti, kun on se aika. Unelmoikaa
korkeammalle, mitä itse edes uskalla. Että jos ei pysty unelmoimaan tai uskalla asioista, mitä haluaa kokea, niin vähän vaikea niitä on kokea. Siinä me ollaan huoneja, varsinkin me suomalaiset. Niin unelmoinkaan tuonne taivaalle asti. Ja sitten saa hymyille, kun tuota sportti. Siinä ne on. Niinpä, niinpä. Näillä vinkkeillä jokainen nuori tuleva Mika Kohonen. Mites Gabriel on nyt, onko se 18, eikö? Täyttää 18. Täyttää 18, joo. Minkälaisia miettejä niin näin isänä katot poikasi otteita tuolla? Onko sä niin Ruotsi siis divarissa, eikö? Pelaa divaria ja sitten Junnu SM, että käy sitä RJG-huippurheilukio, mihin valitaan maan 8 parasta tyttöä ja poikkaa vuosittain, ne pelaa sille koulujoukkoille. Minkä se on niinku miten isänä suhtaudut, kun katselet poikas? Onko siinä niinku isänsä jalanjärjissä? No tämä on semmoinen kysymys, että me ollaan niinku, no Kaapeli äitillä on muutama junnumaattelu Fudiksessa ja pari mestaruutta Paldrukia ja Salipännissä ja niin me ollaan kyllä vaan niinku ihan vanhempia ja sitten jos kysyy, niin sitten puhutaan urheilusta. Mutta tämä on vähän kaksijakoinen asia, että mä näen ihan mielettömästi samaa, että Gabriel on raitti, mä olin lefti, mutta sillä on tietokone, mikä käy aika nopeasti ja hän reenaa meidän kanssa aina, kun on lomilla, niin sitten tuvetaan liikajoukkojen kanssa. Ja kova poika on pelaa, mutta niin kuin kaikissa muissakin, niin hänen oma päätös, miten pitkälle ja miten korkealle. Mutta on kova poika pelaa. Sen pitää sanoa. Ätä siitä. Taas se, mikä surullisesti tekee. Hänelle on ollut tärkeää, että kun sukunimi ei aina ole pelkästään positiivinen asia. Että ylpeä siitä, mitä mä oon tehnyt, totta kai ylpeä meidän perheestä. Mutta 10-vuotiaasta asti saanut kuunnella vastuuteen ja coachilta ja tuomarilta, että kuka helvetti sä luulet olevasi. Että aika kova tie, aika ylpeä, että rakkaastaa lajia ja urheilua yli kaiken vieläkin, mutta tosi tarkkaa oli silloin nuorempana, että ei oikein halunnut, että mä tulen hallille edes katsoa peliä ihan sen takia, vaan että se oli se oma juttu, että eikä porukka tule pyytämään nimmareita multa ja sun muuta. Että silleen surullista, että helpommalla olisi pitänyt häneen päästä tämä nuorusaika, mitä urheilu on ja sun muuta, mutta ylpeä siitä, mitä katsoo, miten se kantaa itteensä ja miten kunnioittaa peliä ja kilpailua ja vastustajienkin sun muuta. Kova ukko ja mitä mies haluaa sitten lähivuosina, mutta tapahtuu aika lailla jo nyt. No niin. Tähän vielä loppuun. Tietysti roolisi on apuvalmentajana suurreitassa, mutta mistä Mika Kohonen vielä unelmoi? Onko jotain sellaista suurta, mitä on mahdollisesti vielä siintää tulevaisuudessa? Missä näet itsesi 10 vuoden päästä? Uskallatko? 10 vuoden päästä. Ei nyt ole niin pitkä aika. Mä en ole itse vielä jäsennyt silleen, että totta kai sitä valmiusta haluukin tehdä, mutta että jonain päivänä sitä päävalmentajaksi varmaan, mutta en ole silleen jäsenellyt, että niin paljon vielä pystyisi olemaan nyt jo ihan helposti päävalmentaja, mutta haluan oppia vähän lisää ja kunnioittaa lajia silleen, että vaikea sanoa. Ehkä mä sanon, mistä mä unelmoin, että mä oon löytänyt sielullinen rauha lopullisesti ja olen ylpeä siitä, mitä tuli tehtyä peliuraa aikana ja miten tuli muita ihmisiä koheltua. Että niin Gabriel kuin Maximilian olisi löytänyt oman paikkansa tästä maailmasta ja ne olisi hyviä ihmisiä. Sitten ollaan aika pitkällä. Näihin sanoihin on hyvä päättää. Vieraanamme oli siis Salibandy kaikkea oikein lajin legenda Mika Kohonen. Tämä koko jakso on siis katsottavissa YouTubesta sekä voit kuunnella sen ääniraitana tietysti Spotifysta
sekä muilta tärkeiltä podcast-alustoilta. Ei muuta kuin laitamme ison kiitoksen Mika Kohoselle. Kiitoksia vierailusta. Kiitos teille. Menoauto Imatra myy ja huoltaa uudet Fiatit, Kiat ja Mitsubisit ja valikoimissa myös huippuhyvät vaihdokit. Menoauto Lappeenranta, uudet Fiatit ja lisää huippuhyviä vaihdokkeja. Vaihtoautot ovat menoturvatarkastettuja ja niin uudet kuin käytetyt mahdollista hankkia vaivattomasti menodiilillä. Imatra myös huoltaa merkistä riippumatta. Menoauto Imatralla ja Lappeenrannassa menoauto.fi.